Tervetuloa lauantai-illan otteluun. Meillä on tänään Akateemisessa Legendojen liigassa tarjolla teille jännittävä C-lohko kärkikamppailu. PPK vastaa PK, eli Pyhä Kolminaisuus vastaa PP-kerhoa. Ja studiossa teitä palvelee tänään Kori Grimia vieressäni tässä. Joo, Mikael Asko, morjesta vaan kaikille. Taas uusi viikko ja uudet kujet. Lohko C, tai en ole itse päässyt ihan hirveästi katselemaan, mutta onneksi tälleen viimeisellä viikolla pääsin siihen mukaan. Mitä osaat kertoa PP-kavereista? Minkälaista peliä voidaan olettaa? Minkä tasosta porukkaa? Mitä tänään tapahtuu? Siis tässä on oikeastaan aika hyvin. PP-kerho on ollut vähän pidempään aallellassa mukana. Pyhä Kolminaisuus on mun mielestä nyt ekaa kautta. Voi olla, että mä oon väärässä näissä asioissa. Mä nyt menen ihan täysin muistin varassa. Ja mun muisti tunnetusti on aina vähän heikohko. Mutta joka tapauksessa niin on joukkueet suhteellisen kova taso. Siellä on parhaimmillaan masterpelaajaa. Topissa menninkäinen pelaa. Pelaa PP-kerhon puolella sillä tasolla soulokuuta, mutta vastassakin on sitten Diamondia ja plattitason pelaajaa, että aika siinä Diamondi-platti-masteritasolla mennään sinänsä aika korkeilla elolla, että semmoista meillä on luvassa tänään varmaan. Joo, ja näköjään menninkäisellä myös hyvin paljon riveniä pelattuna, 240 peliä pelattuna. Joo. Että nähdäänkö tässä samanlaista, kun lähteekö meidän viikko vai kaksi sitten, kun siellä pelattiin Rimenian potissa, kun annettiin lupa ja sillä luotiin aivan kauheata tuhoaikaa vastustajille. Kyllä siellä on käytetty sitä pimpikkiä. Joo, Ouluun vastaan taisi itse kästetä kyseistä peliä. Erittäin mielenkiintoinen. Silloin Korki oli midissä. Pelaamassa sen. Ja sitä pohdittiin silloin se Kästerin kanssa, että meneekö se korkipottiin, että ei ole nähty pitkään aikaa, mutta siellä olikin tosiaan Riven botlane ja se oli jotain uutta ja yllättävää. Eli toisin sanoen me saatetaan nähdä tänään mielenkiintoisia pikkejä ja drafti tulee näyttää meille paljon. Mun puolesta me ollaan valmiita, eli jos vaan Opsin puolesta ollaan, niin voi mennä. Tuosta vielä availlaan itsellekin näkyviin tämä meidän Big Bunny. Näin. Ja sieltä se PK ensimmäisenä sen PPK Rivenin ottaa pois. Ja tässä tulee varmaan kyllä tapahtumaan sillä tavalla, että meikäläinen jossain kohtaa sekoittaa joukkueita keskenään, koska akronyymit on niin lähellä toisiaan, että Pyhä Kolminaisuus ja PP-kerho ry kuitenkin kyseessä. Ja joo, se ei todellakaan tarvitse kauhean montaa P-tä, että missaa sen, että mitä tulee tapahtumaan. Jenny tulee toisena, siellä on Jennyäkin pelattu aika paljon molemmilla puolella, niin ihan ymmärrettävä bänni tämän. Joo. Uduri on ollut edelleen vahvana junglerina, niin sitä hoverataan siinä, mutta päädytään kuitenkin Tressibanniin, että tämä on ehkä semmoinen, mikä on PPK:lla muistaakseni ollut aikaisemmin aika isossa roolissa. Joo, kyllä. Eli se on ollut ainakin aamuvuoroa vastaan oli molempia pikkinä heti. Aika early pikkinä varmistettu toi dressi, mikä sitten kertoo tietysti siitä, että PPK sitä haluaisi ottaa ja PK on tämän huomannut tuolta ja ottaa pois. Jone Banni on ehkä vähän jollain tasolla yllättävä, mutta siellä tiedetään nyt jotain mitä minä en tiedä tai ole kerennyt skauttaamaan. Serafinen Banni on ihan meta myöskin. Joo, nehän pelataan aika lailla kaikissa eloissa ja se ulti on kuitenkin semmoinen juttu, mitä pitää varoa ja se laning pressure, että ehkä tässä halutaan vähän varmistaa, että saadaan jonkunnäköinen AP-midi siellä aikaan. Kolminaisuus ottaa siellä Hecarimin tuohon noin ja Volibearin pannaa PPK. Volibear saa buffeja just, eikö näin ollut? Kyllä, ja Bolivar on aivan kauheata terroria tällä hetkellä. Tällä hetkellä liigassa sitä voi pelaa niin junglessa kuin topissakin, että se on vielä kaiken lisäksi aika hyvä flexpikki.
flexpiikki näihin alkupiikkeihin. Sieltä Tristana on kuitenkin jätetty bannaamatta ja Aamuanu sitä on tykännyt pelata ja sen ottaa siitä blindina. Se on tietysti ihan hyvä pikki tuota Hecarimiakin vastaan, että jos sen vaan kerkee sen R jysäyttää siihen ennen kuin Heka on unstoppable, niin se on ihan kiva asia. Mundo hoveri. Mundossakin on se, että se on flexpikki potin ja, tai ihan texpotin kuin junglein ja topin välillä ja se on niin kuin siinäkin mielessä ihan hyvä. Parhaita Magic Resistit tankkeja yhä edelleen, mitä pelissä on tarjolla. Joo. Ja Tristanasta otetaan huomioon se, että Tristana on kuitenkin siirtynyt pikkuhiljaa semmoiseen lane bully -tyyppiseen pelaamistyyliin enemmän kuin late game -kärryyn. Että sinänsä aika turvallinen pikki kuitenkin. Ja tarvittaessa kyllähän se midissäkin pärjää, jos on tarve. Ja Kaisa pikki on jättä, totta mä tykkään. Kyllä, eli siellä on Kaisa Nautilus otettu botlaneen ja nyt on PPK:lla tieto, että mitä siellä on. Saa nähdä, ottaako supportin tähän näin. Itse varmaan ottaisin, koska tietää sitten kyllä tosta noin niin kuin riittävästi. Ja haluaisi ehkä midiä ja junglea sinne myöhemmäksi siirtää, vaikka todennäköisesti Mundo on siis jungle eikä toppi. Itse pitäisin sitä suurempana todennäköisyytenä. Azeri sieltä kuitenkin lokataan sisään, päätetään toki, että otetaan tähän kohtaan tämmönen, että sopii jotenkin tiimikoppiin enemmän. Ja siis kyllä mun mielestä toi Azeri ulti on semmonen, että sillä saa vähän tehtyä tilaa, jos siellä Nautilus ja Heka tulee kiinni ja Kaisakin tulee kiinni mielellään, niin toi on vähän semmonen counter tolle Harden Cageille toi Azeri. Kyllä, ja sitä pystyy punissaan tosi hyvin Kaisa. Tai niin kuin tunnetaan periaatteessa siitä, että se mahdollisuus hyppää vihollisen backlinein taakse, niin se voi joskus olla se into siinä, mutta jos Azirin ulti pahimmassa tapauksessa heittää vastustajan tornille asti, niin se ei kyllä siinä ei sitten enää kivaa ole. Että ihan ymmärrettävä midlane, varsin jos Azir on semmoinen comfort pikki. Joo, Azir on tosin ehkä vähän ottanut nyt muistaakseni nerfejä tässä jossain kohtaa ja pikkasen pudonnut prioritissa ainakin niin kuin ihan pro-peleissä. Mutta tietysti jos se handlaa edelleen, niin ihan siinä mitään, se on vaan tuossa. Diana on toi viimeinen banni, kerkesivät hoveraa, mutta ei kerennyt lokkaamaan sitä tai jotain, eli tää on ihan hyväksytysti Diana. Joo, huomenna vielä tuossa Kaisa Nautiluksessa, niin teoriatasollahan Kaisa Nautilus on paras kombinaatio, minkä voi Kaisalle laittaa. Kaisahan nauttii Hard CC:stä, jokainen Hard CC tuo yhden stackin tohon passiveen, mikä tekee tosi paljon damagea niin early kuin late gameissäkin, jos ne 5 stackia saa valmiiksi. Elikkä erinomainen synergia on ainakin potissa, mutta nyt jos täältä tulee tää Morgana, niin se on aina ilkeä. Se on aina ilkeä. Nautiluksella on kuitenkin niin iso hitboxi, että sitä on hyvin vaikea väistää. Joo, ja sit se, että spell shield pystyy tekemään asioita tossa noin aika paljon suuntaan jos toiseen, eli Siinä on nyt se, että toi Nautiluksen engage ja pystytään vielä entisestään vähentämään ja sitten toi toimii selkeästi. PPK on ihan selkeä ajatus, että antaa PK tulla päälle ja counterataan sitä sitten ja tuossa Morgana ultilla pystytään tekemään asioita myöskin, eli se on niinku Morgana vaan on ihan ok sen kanssa, että sen luokse tullaan, ei sitä haittaa ollenkaan. Urkotti tohon noin ja Urkotti on ehkä vähän mielenkiintoinen. Rene sieltä lopulta tulee. Mä ihmettelinkin, että Urkotti on ehkä inauksen olisi ollut outo tohon komppiin, mutta Rene otetaan mieluummin ja ymmärrän tämän pikin kyllä tähän komppiin, eli pystyy seuraamaan sitten Hecarimia ja Kaisaa ja Nautilusta niin ihan hyvin ja Gnarri tulee vastauksena todennäköisesti tähän näin. Ja Gnarri on aika vahva ollut myös nytte Hajalo-peleissä. Pieni buffeja ja nerfejä on tässä näin ollut pidemmän aikaa ja pikkasen Riotti yrittänyt saada champion balanssiin tuossa noin niin ulti cooldownia ja muiden kanssa, mitkä on vähän pidempiä buffeja, mutta
pidemmältä ajalta taaksepäin, mutta tota, kuitenkin nyt Gnarri rupeaa olemaan ihan hyvässä paikassa pitkästä aikaa. Ja striimi on ready täällä näin, kyllä, eli voidaan päästä tuohon oikeaan Big Bunniin niin sanotusti, eli saadaan pelaajille oikeat championit ja mennään siitä eteenpäin. Joo, ja Gnarri on tosiaan omistaa semmoisen kitin, että vaikka niitä numeroita säädetään, niin on tietyllä tapaa kuitenkin aina hyödyllinen semmoisena poke all-in kombona. Vähän niin kuin Jay-Z oli yhdessä vaiheessa, mutta tuntuu, että se on nyt jotenkin haalistunut tietämättömyyteen verrattuna tähän Gnariin sitten. Joo, ehkä ainoa mikä tuossa on, niin Gnarissa on se, että se ei voi kokoaikaisesti olla hirveän niin kuin ottaa sitä engagea vastaan, vaan oikeasti se mini-Gnari loppujen lopuksi on aika squishy siinä tota mid-gameissä ja tarvii tavallaan sen megan, että pystyy sitten olemaan enemmän auttaa kavereita ja piilaamaan ja niin poispäin. Tota. Mutta siellä on mennikäisen Gnari nyt tulossa, että siinä on pyhällä kolminaisuudella vähän mietittävää, että miten se kaveri shutdownataan, koska erityisesti jos PK menee vähän väärässä kohtaa tuohon niin kuin PPK:n komppiin sisälle ja yrittää hakea sitä teamfightia ja Nautilukset ja Kaisat hyppii siihen niin Hecarimin ultin perässä, niin tota, jos ei sitä voittoa saadakaan sieltä, niin Gnari on kyllä vähän semmoinen hahmo, että se rupeaa sitten pikkuhiljaa puremaan ja kääntää sitä fightia ja sen chase-potentiaali on ihan niin kuin valtava. Ihan samalla tavalla tietysti kuin Tristan allakin, eli PPK kyllä pystyy niin kuin lovit chaseaamaan teamfightin jälkeen tosi helposti pois tuolla kompilla ja tulee olemaan PK:lla kyllä tarkkaa se, että milloin he engageaa näihin tota, tilanteisiin. Kyllä. Ongelmana on tietenkin se, että kuinka paljon sitä oikeasti haluaa master-pelaajaa lähteä targettaa, että todennäköisesti jos pelaaja on jo masterissa, niin se ehkä osaa muutenkin kuin yhden hahmon, ellei ole OTP. Juu. OTP, mutta että tota, yleensä tarkoittaa sitä, että tietynlainen hallinta on kuitenkin pelistä, että ehkä en pidä sen yhden pelaajan target bannaamista enää niin tarkkana. Itse jos lähtisin bannaamaan, niin itse yleensä haluaisin hakea niin kuin heikoimman pelaajan hahmoja pois. Hahmoja pois tällä heikoin lenkki ajattelutavalla, että koitetaan työntää se pelaaja niin kuin out of comfort zone niin sanotusti, mutta toisaalta se sitten jättää näitä metapikkejä auki niin kuin Ydyriin ja Serafineen ja mitä näitä nyt on, Volibeari tällä hetkellä. Joo, ja siis ylipäätänsä kyllä sillä on oma arvonsa myös aina sillä metapikkien pannaamisella ja sitten tiettyjen counterreitten pannaamisella, että kyllä se on aina oma minipelinsä toi draftaaminen, ja hyvä draftaaminen tietysti johtaa hyviin tuloksiin hirveän usein Riftillä, että jos se vaan niin kuin, jos niin kuin asiat tota toimii kunnolla, niin kuin muuten, niin ei ole mitään. Draftissa pystytään tasaiset, jos on tiimit vastakkain, niin draftissa pystytään voittaa pelejä, että se on ihan fakta-asia kuitenkin näin. Tässä kohtaa, kun Spectator-tilei alkaa, niin mä käyn hakemaan kahvia, eli mä oon ihan alle minuutin PRP tässä. Joo. Mitäs meidän katsojat, mitä ootte mieltä, ketä tulitte kannustamaan, keneltä voidaan odottaa isoja playtä, ainakin Riven OTPn Gnaria tässä odotellaan. Ulkona aivan järkyttävän kaunis sää tällä hetkellä, siis ainakin täällä Keski-Suomessa aurinko paistaa ja linnut laulaa, mikä olisi sen parempaa. Onko? Herran Jumala, jää se on kuulemma kuudenneksi pikattuin topleeni tällä hetkellä. Tämä on noussut suosiossa, mitä ilmeisimmin tässä näin. Hetken aikaa oli kyllä niin kuin todella vähän pelattu championi, mutta se on ihan mukavaa, että niitä nousee niitä vähemmän pelattuja esillä välillä.
Joo, ja semmoinen tietyn tyyppinen kiva juttu, mistä mä tykkään Lulissa, on se, että ne kompit vaihtelee kuitenkin. Että tietyssä vaiheessa pokekompit on niin kuin, hyödyllisempi. Toisaalla haetaan Mapressure ja toisaalla haetaan Wompokomboa. Mikä näistä niin kuin, pikkityypeistä ei kuitenkaan harvemmin ole niin kuin, huonommassa asemassa, mutta tietyt näkyy sitten metassa paremmin aina tietyin väliajoin. Mikä on kiva, ettei mene steiliksi tämä pelaaminen. Joo. Siis, mutta sillä tavalla tästä draftista nyt muutama sana, niin mä sanoisin, että ihan tosi selkeät ajatukset molemmilla tiimeillä, mitä on lähdetty hakemaan. Et ei ole mitenkään hirveän niin kuin erikoinen teamkomppi kummallakaan. Et ihan selkeitä ajatusta. Tämä Mundo on vähän siinä mielessä erikoinen niin kuin tankkina, että ei ihan hirveästi sitä piiliä sit lopulta niin kuin pysty tuottaa, koska lopulta se on oikeasti vaan se slovi, mitä se pystyy tekemään, eli siellä ei muuta CC:tä ole, mutta toisaalta sitten kun sulla on Morgana tuossa noin, niin se ei ole ehkä niin iso ongelma, mutta tankeilta tietysti aina toivoisi jotain jonkunnäköistä niin kuin piilipotentiaalia, mutta sitten taas toisaalta Tristan Alon hyppy pystyy vähän self-piilaamaakin ja kaikkea tässä näin, että mä näkisin tämän PK:n draftin niin kuin varsin hyvänä, sanotaanko näin, että mä itse tykkään, että lähdettiin heti siihen, nähtiin Hecarimia ja lähdettiin heti ottaa sitten tuommoista counter-engagea tuohon noin. Että. Joo, tosiaan, ja siinä on se, että mitä pidän itse mielenkiintoisena on se, että Victorhan on alkuun aika heikko. Heikko, muistan eräs master-tason jungleri, joka sanoi, että Victorin early pikkaaminen on heittämistä junglen näkökulmasta. Mutta tosiaan Mundo ei sitä ihan kauheasti pysty välttämättä täksäämään, kun on kuitenkin aika mielenkiintoinen pikki, että sillä ei ihan kauheasti lähdetä allinaa. Jotain pientä counter-junglea voi ehkä tehdä, mutta pre-6 en tiedä, tuleeko sitäkään ihan liikaa sitten tehtyä. Joo, siis kyllä niin kuin Mundon vahvuus junglessa on nimenomaan power farmaaminen, ja sitä tullaan näkemään Mundolta ihan varmasti. Varmasti tässä nyt ainakin ensi alkuun, että tiettyihin tilanteisiin aina tilaisuuden tullen, niin pystytään sitten tietysti menee tuonne noin niin kuin leineillekin ja antaa sinne tosi paljon painetta ja auttaa veivien puskemisessa sisään ja muuta vastaavaa. Siellä on PPK5-täkissä paikallaan nyt pottipuolella ja niin on myös PK aika kumpikaan ei lähde invadeaamaan, eli tää on tämmöstä starttia tällä kertaa katsellaan omassa junglessa pienessä puskassa kaikki 5 stackissa ja mitä tapahtuu. Joo, lähdettiin ottaa molemmilta invadeja, mutta ei saatu sitä kummaltakaan, että varmaan aika rauhallinen aloitus tästä saada. Kyllä, eli ei mitään sen ihmeellisempää. Runeissa itemeissä ei ainakaan ole mitään niin kuin yllättävää sinänsä. Siellä on midlaneillä semmoinen ero, että Azirilla on Corrupting Potion ja Doransringillä on päättynyt Victor aloittaa. Ja muuten ei ole varsinaisesti mitään ihmeellistä. Runeista ehkä sen verran voi mainita, että Victorilla on Face Rush ja niin on myös Hecarimilla. Eli siellä ollaan kyllä nopeita kaveria siellä puolella ja saa nähdä, että miten sitä pääsee käyttämään. Muuten tässä ei ole oikeastaan mitään silmiin pistävää ainakaan allekirjoittaneelle. Että. Joo, itse en kauheasti midlaneista tietysti se on itselleen vähiten pelautui, mutta onko tämä Victor Fesos tosiaan yleinen? Oho! Nautilus on muuten huukin tuosta noin ja joutuu aamuun hyppää pois siitä, niin ja siellä on Ignite tikkaa, mutta ei saada tappoa siitä. Ja siellä huomattiin heti mitä Kaisan passiivia tekee, sai stackit molempiin kiinni ja tekee aivan järkyttävän määrän damagea. Tosiaan Nautilus pystyy jo ensimmäisellä levelillä antamaan sillä huukilla ja ruutilla 2 stackia, mikä on. No, sanotaanko, että en lähtisi haastaa level 1 komppia vastaan.
Joo. Siinä on tota... Samaan aikaan ylhäällä menninkäinen friisaa leiniä. Mielenkiintoista, että Renekton anto Knarin facetankkaa ton tilanteen. Ajatteleeko, että ei pysty kuitenkaan sitten friisaamaan ihan loppuun asti. Niin, se on tietysti aina vähän hankalaa, jos se pääsee tota, menninkäinen sillä Knarilla siihen tilanteeseen, että se pystyykin tota, hitemään sitä. Ja jo, Rene joutuu kääntyä taaksepäin siinä, niin se on joutuu vähän respektaa kuitenkin sitä Knarin Rangerin matchupia, että... Mut botlaneissa tapahtuu tosiaan jatkuvasti, siellä tulee kolmosleveli kohta puoleen varmaan tonne PK:n puolelle. Siellä on tappaja ja whatever honey valmiuksissa, että saisiko siitä kolmoslevelistä jotain aikaiseksi, mutta aika rauhakseltaan pelaa aamuano ja GV-lusien tossa noin. Ja nyt lähtee roomille, lähdetään hakemaan tota, se spottipuolen skutle sieltä pois. Ja ihan oikein, kun ei ole potissa mitään tekemistä, niin käydään hakemaan se objektiive. Ensimmäinen tappo kuitenkin topissa samaan aikaan tapahtuu. Menninkäiselle ja tappo Hekarimille toi tota... Leini ei ehkä kuitenkaan liiakseen kerkeä crashaa niin kuin Renekton. No, ehkä kerkeä, kun Nari tulee teleportilla takaisin. Takaisin, että tää oli kyllä häviävä treidi Renektonille, mutta saatiin kuitenkin jonkunnäköinen tappo siitä. Pientä hyötyä kuitenkin. Yksi yhteen meni siinä niin, eli sillä tavalla tapahtui siellä toppipuolella. Heka kattoo sinne uutta känkkiä nytte. Ja kentakakin tulee paikalle ja yritetään hakea tätä menninkäistä, mutta vaikea toi on tosta hakea. Menninkäinen koko ajan vähän päkkäilee ja siinä on tieto siitä, että se Hekarim on tuolla ja nyt käy keskeyttämässä päkiä ja kiusaamassa. Ja aika rohkeasti pelaa menninkäinen tuossa kahden välissä, mutta se on kun Knarilla on kuitenkin se pomppu pois tosta noin, niin se on niinku hankala mennä tonne noin. Ja... Joo, ja mitä enemmän Hekarimia pystyy delayaamaan. Dileijaamaan, että ei pääse backiin, ei pääse clearaan junneen, niin sitä parempihan se on. Kyllä, sillä esimerkiksi Mundo veti tuossa Raptorit siltä tuolta tuota Hekarimilta pois sillä väliin. Ja kattelee, että pääsisikö tähän Victoriin kiinni. Mutta siellä on kyllä priority Victorilla sen näköinen. Nyt mennään kiinni tuohon noin ja Planktoni on vähän ongelmissa ja joutuu siitä antamaan tapon Mundolle. Joo, aika aggressiivista peliä kyllä huomataan molemmilta puolilta, että tämä tota, PK, mikäli mä nyt ymmärsin oikein Bluesidella, niin... Topis tapahtuu ja menninkäinen menee sisään tähän ken takakin Reneen ja saa se tapo sieltä niin jaettu ja oli kyllä outplay siinä menninkäisellä, oli niin vähän helttiä tuossa tilanteessa sekä Renektonilta että... Knarrilta. Hyvin pelattu menninkäinen näyttää, minkä takia tämä Knarri-pikki on hänelle ihan komforttia. Ja tota, sieltä tulee teleportti sitten Renektonilta toppiin. Ja... Joo, ja hyvin oli taimannut myös level upin siihen, että ei ollut minkäännäköistä haittaa. Minkäännäköistä haittaa tai epäilystä siitä, että olisi selvinnyt. Ja siellä mutta kiusataan. Mutta Mundo katsoo siellä Renektonia. Ja sieltä menee sisään nyt tähän näin Mundo, että se on aika selkeästi tulee olemaan tappo, mutta selviikö Knarri hengissä tosta noin, selviää, saa vielä heitettyä kivellä päähän, niin loppuu se Renektonin pyöriminen. Hekarim yrittää tulla paikalle ja katsoa, että saisiko tästä Mundoa alas, mutta lähtee sitten pois ja tyytyy skutleen tässä tilanteessa varmaan. Joo, kyllä toplay rupeaa näyttää aikamoiselta. Ei enää paratiisisaaresta voi puhua, että tää rupee olemaan ihan erakkosaari pikkuhiljaa. Mitä mietit, mitä Hekarim aikoo tehdä tässä tilanteessa? Jatkaako Topin kämppäämistä, toivoo, että sieltä saadaan käyntiin vai onko aika ruveta katsoa muualle? Kyllä mä sanoisin, että rupee olemaan aika katsoa muualle, että toi Renektonin tilanne rupee olemaan tuolla aika toivoton tuossa kohtaa, kun Knari on saanut sinne Plated Steel Capit ja tota, Heartbound Axen tota, inventoriin, niin rupeaa olemaan vähän hankalat paikat niin kuin tässä vaiheessa peliä.
Toisaalta ottaa sen, minkä farmin, minkä pystyy, ja yrittää sitä, että toi knari ei pääsisi friisaamaan ainakaan, niin se olisi hyvä asia. Samaan aikaan känkki midille tuohon noin Nautiluksen toimisto, mutta ihan ei onnistunut tää. Tää aseri pääsi karkuun siitä. Amuhanu hyppää sisään nyt, koska Kaisa on vähän yksin siellä, niin, mutta ei pysty siihen oikein. Ei pääse oikein enempää, ja siinä on sen verran iso veivikin, että kääntyy sitten takaisin päin ja tietää, että Nautilus onkin tulossa ja sieltä niin. Ja Morgana osuu Bindin Kaisaa ja sitten siihen tulee myös Nautiluksen vastaus, eli Nautilus osuu huukkinsa Retchelainiin sieltä. Renektonilla ei tosiaan oo bootseja. Bootseja mukana vielä. Tekee varmaan vähän vaikeen tosta menninkäistä kiteen, jos menninkäinen on vielä nopeempi. Ja tässä joo, se nähdään, voi. Ei ihan kauheasti karkuun pääse. Kyllä, ja tosta näkyy toi knarin vahvuus siellä top laneissa, että just se kiteeminen ja sit kun saa se hyperi päälle siitä, niin se on oikeesti, sitä ei vaan meinaa päästä karkuun, että sieltä tullaan pompulla perään sit kanssa ja haetaan tornialta ikävästi ja muuta vastaavaa, että knarilla on nyt aika hyvät paikat siinä vaan. Riissailla tai tehdä ton Veivin kanssa ihan mitä haluaa, että samaan aikaan Hekarim kuitenkin hakee ton ensimmäisen reikin, joka on Ocean reikki, ja seuraava on sitten Infernali. Potessa tapahtuu taas jälleen kerran, mutta sieltä ei tappoi kuitenkaan saada, eli potti pysynyt tommosena. Siinä mielessä samaan aikaan menninkäinen käyttää ultia siihen Hekarimiin ja Hekarim on nyt, Renekton ja Renekton on nyt vähän ongelmissa siinä. Tornialla yrittää klearata tuota veiviä, mutta hirveän kauaa ei kyllä niinku tätä hommaa pysty jatkaa. Meinaan siellä on Mundomoes mukana ja katsotaan, että saataisiko tosta divea, lähetäänkö divea, ei lähetä divea Hekarimon toppipuolella kanssa. Joo, ja vähän mielenkiintoinen. Kerro vaan. Botlaneissa Nautilus onnistu flashäämään Morgana Snaren yli, mikä on, se on yllättävän vaikeeta, koska siinä Morgana Snaressa on kuitenkin aika iso hitboxi. Hitboxi, niin tämmönen pien tidbitti, minkä huomasin. Topissa tosiaan käytiin hakee helpot plateit tosta. Tuskin tässä ihan liikaa lähdetään hakemaan menninkään, niin kuitenkin tietää, että kaikki pelaa tosi turvallista tällä hetkellä, niin ei periaatteessa lähdetä riehumaan liikaa. Joo, PP-kerho selkeästi pelaa strongside-toppia, ja tuolla on huolimatta siitä, että on vähän jäänyt farmissa jälkeen, tai itse asiassa aika paljonkin toi Tristana jäänyt jälkeen Kaisaan nyt tällä hetkellä, niin on pystynyt kuitenkin pitää ton niinku leinin sillä lailla, että se on 0-0 kaikin puolin yhä edelleen tuolla botlaneissa, ja siellä on Hekarim kattoon, niin haluu puskea tän Renektonin kanssa tän lanein loppuun asti, mut siihen heittää menninkäinen nyt ultin ja päättää, että hei pojat, minä friisaan silloin kun minä haluan, ja nyt lähtee hakemaan tuplaa. Rene joutuu ottaa ultin päälle, että selvii hengissä, ja menninkäinen klästää perään, sieltä tulee myös Hekarimilta ulti tohon noin, mutta menninkäinen ottaa siitä yhden tapon 2-1 ja kääntää ton tilanteen ja päättää, että tää on hänen friisinsä, ei tätä tulla purkamaan. Aikamoista pelaamista menninkäiseltä. Aika vahvaa näyttöä, että tältä tää tulee sit playoffeissa näyttämään, että voi tulla koittaa. Kyllä, tosiaan toi oli kyllä menninkäiseltä todella hyvin pelattu tilanne, ja nyt pääsee itse asiassa taitaa puskea ton veivin nyt, että pääsee ottaa bensiinä, niin näin tekee, ja ei voi mitään muuta sanoa kuin ihailla toimintaa. Joo, ja tosiaan sinänsä mielenkiintoinen ratkaisu. No, nyt lähdetään Riverille. Matti Riverillä tapahtuu tosiaan, ja siellä on Mundo vähän ongelmissa, juoksee karkuun, mutta onneksi Little Pulse tulee Azirilla auttamaan, mutta on myös itse ongelmissa tässä nyt. Joutuu flässäämään pois, ja nyt heittää Versku kyllä Cleaveri pahasti ohi tuossa tilanteessa, mutta ei auta mitään. Botlane tulee paikalle, yrittää auttaa, mutta ei siihen pysty mitään. Victory ottaa tuplat tuossa noin, ja Amuone hyppää sinne perään, mutta hyppää karkkuun, mutta Kaisa hakee sieltä takaa pois, Verkku siitä ottaa Kaisasta sitten tapon, kun sattuu olemaan omilla wolfeilla, eikä mennyt B, niin kuin varmaan Kaisa oletti tuossa noin. PPK menettää 3 ja PK menettää ainoastaan Kaisan, eli ja sieltä otetaan vielä Verskua alas sinne shutdowni
menee Nautilukselle, kun osuu hyvin huukin, saat siitä palkinnoksi vähän rahaa itselleenkin supportin taskuun. Se aina lämmittää mieltä. Joo, ja tässä nyt te Männikäiselle ehkä ihan hyvä, että on ottanut noin aggressiivista pelaamista, koska tässä tosiaan tarvitaan lihamuuria selkeästi. Huomaan kanssa, että aika trigger discipline tyyppinen fightti toi Hecarim Azir. Azir, että periaatteessa se kumpi painaa ultin ensin, niin on ehkä pienessä altavastaaja-asemassa, kun pystyvät tosiaan toisensa nikeittaamaan näillä ulteilla. Joo. Se on näkyy kyllä tiimikomppien erot aika selkeästi, että joo, kyllä tietynlainen doomsday-klokki tässä on nyt kyllä päällä, että kun Männikäinen tulee paikalle, niin joo, mitä tapahtuu sitten? Se on ihan mielenkiintoista, eli Pekon pyhä kolminaisuus on onnistunut voittaa botlaneillä ja on sen ekan reikin hakenut. Katsotaan, että hakeeko toisen reikin. Nyt on Ken taas vähän ongelmissa Ken takakin tämän Männikäisen kanssa ja Männikäinen ottaa siihen, niin saa Slovin kiinni. Ja kyllä tämä näyttää siltä, että Renekton joutuu henkensä luovuttaa jälleen kerran Männikäiselle tuossa noin. Ja mutta samaan aikaan siellä hakee nyt sitten PK sitä Drakea. Katsotaan, miten voiko tapaja joutuu flässäämään torni yli, seinä yli tästä näin pois sieltä pitistä. Ja tässä on PPK päättänyt, että on heidän Drakeinsä tällä kertaa. Ja siellä on Männikäisellä teleportti ylhäällä, niin sitä joutuu teleporttiin nyt PK respektaa niin paljon, että ei pysty lähteä ottaa tuohon fightia. Joo, tuossa olisi voinut miettiä jonkunnäköistä beittipleitä, että olisi saanut sen teleportin beitattua tässä nimittäin. Nyt Drake annettiin käytännössä ilmaiseksi. Kuitenkin tiedostan, että eihän se aina ole mahdollista mitään treidaa oli sen verran. Aha! Okei, Männikäinen palasi heti takaisin, näytti jo huolestuttavalta. Joskus noi on ihan spekki niin kuin aivan ongelmia, niin ei kannattaa jättää huomiota, ellei tuu gamepauseen. Eli mutta joo. Farmi on edelleen 30, noin suurin piirtein. Kaisa johtaa siellä, niin Männikäinen daivaa Renektoni nyt tässä kohtaa. Mutta ei saa ihan alas sitä niin, vaan joutuu odottelemaan vielä uudemman kerran. Tämä on tämmönen kasuaalidaivi. Joo, se on kasuaalidaivi sillä lailla, että ajetaan toi allikaattori pois. Nyt tulee teleportti bottiin, kun siellä yritetään bottiin daivata ja siitä saadaan myös stopwatchi Morganalta ja sitä kautta siitä tulee tuplakilli Kaisalle ja sitä yritetään nyt chasea toiseen suuntaan. Männikäinen yrittää hakea tätä tappoa tappajasta, mutta ei onnistu sitä tappajaa tappamaan, vaan joutuu yrittämään vähän hakee muita keinoja ja muita routeja nyt tosta noin, kun tappaja saa käytettyä ton Blast Conein ja pääsee sillä karkuun. Männikäinen midissä joutuu Victory Stunniin ja tätä Victoria nyt kannattaa ehkä Männikäisenkin jo vähän respektaa, koska sen verran damakee sieltä Ludensista löytyy, mutta ei mitään, kun Männikäinen menee sisään tosta noin ja ei mitään respektiä, kun käydään hakee se Planktoni alas sieltä. Hieno pelaus, näytetään, että joo, mennään pois ja sitten käännetäänkin, että ei kun tullaan sittenkin yli tuolta noin. Ja hyvin taimattu nimenomaan sen Megatnarin kanssa tuohon noin ja käytetty ulti, että saadaan Victory-auto positioon ja haetaan sitten seuraavaa objektivea, eli Heraldia. Joo, Bountyhan tarkoittaa vaan enemmän rahaa itselleen, että se on enemmän mahdollisuus kuin uhka. Whatever Hani ja Tristana ottaa nyt yhteen tuosta Kaisa ja Tristana ja siellä on kuitenkin Morgana paikalla ja mut saa kuitenkin otettua Whatever Hani sen Tristana alas ennen kuin menettää oma henkeensä, eli sai käännettyä yksi yhteen, vaikka varmasti olettiin, että Morgana ei ihan noin lähellä ole tuossa noin, vaan oletti menevänsä yksi ykköseen. Männikäinen hakee nyt tässä hetkessä tämän toppitornin alas tuolta noin ja sitä ei Renekton pysty kyllä millään haastamaan nyt tässä tilanteessa, vaan joutuu peruuttelemaan sinne ja odottelee, että veivi tulee hänelle. Ja Männikäinen ne tosiaan siinä tilanteessa split puskujen kanssa, että kukaan vastustajajoukkoista ei pysty sitä yksinään hoitamaan.
hoitamaan, eli mitä pidemmälle mennään, sitä isompi ongelma menninkäinen tulee olemaan ja pitää ruveta sitten miettimään, että miten gameplaynätään tuon topin ympärille. Joo, ja Ken Takakilla on nyt vähän miettimistä siinä, että haluuks yrittää Freeza, ei ole virkistanut siis nyt tuota toppia, mutta noin niin kuin yleisesti, että haluaisiko freesailla sitä toppia tuonne omaan päähän vai yrittääkö puskea sitä mahdollisimman nopeasti vai miten tekee, koska Knari lähtee joka tapauksessa roomille tästä näin. Ja se aiheuttaa nyt varmasti ongelmia tuolla PK:n midissä midikontrollin kanssa, eli siellä Victorilla nyt pitää olla kyllä map awareness tosi tarkalla, että missä niin kuin joutuu seuraamaan sekä Mundoa että Knarria. Botissa tapahtuu samaan aikaan, tappaja menee siihen sisään, mutta siellä onkin yllättäen 3, ja nyt siinä käy vähän huonosti siihen niin, sillä sieltä saadaan otettua tappo siitä Nautiluksesta ja käännettyy toi tilanne edulliseksi PPK:lle. Joo, aikamoista pelaamista molemmilta joukkueilta, että vaikka menninkäinen on tosi vahvoilla, niin sen ei anneta kuitenkaan haittaa. Anu yrittää hienoa peliä, melkein siinä onnistuu, on hyvä yritys kyllä, mutta ei ihan. Kaisa sen verran pääsee karkuun tosta, että se ulti ei niinku, sitä ultia ei saada vedettyä sinne. Tristana ultia siis ihan sinne suuntaan, mihin halutaan, vaan yrittää flässihypylä saada Kaisaa omaan tiimin keskelle, mutta valitettavasti peilaa tässä näin. Joo, takakin tosiaan Gold resetti, en tiedä näkeekö menninkäinen tän taas uutena mahdollisuutena. Mahdollisuutena tosiaan heille, ketkä eivät tiedä, niin Lolissa mitä enemmän kuolee saamatta tappoja, niin sitä vähemmän rahaa on arvoltaan sitten myöhemmin pelissä. Pelissä, ja kun ensimmäisen tapon saa, niin se kullan määrä, mitä taposta saa, niin resettaantuu. Joo, ja Lolissa on myös bounty-systeemi, eli tällä hetkellä menninkäisen, jos käy sieltä nasauttamassa, hakee vauhtia beissistä, niin siitä saa 700 ylimääräistä kultakolikkoa. Joo. Ja tosiaan Opsilta tuli huomio, että siitä saa myös hyötyjä, jos farmaa huomattavasti paremmin. Sanoi, että niin sanottu singet-vero, että tosiaan siitä voi bounty nousta tai sitten tää goldin määrä resettaantuu. Joo, siellä on PPK:lla kuitenkin nyt otettuna 2T1 ja omat tornit pystyssä, että siinä mielessä 20 minuutin tilanteeksi, niin tämä on kyllä erittäin PPK edullinen. Goldi difference on kuitenkin alle 3 tonnia, eli 2 tonnissa mennään, eli toisin sanoen PK:lla on rahaa kartalla niin sanotusti vielä 2 tornin verran, eli siinä mielessä hyvin tasainen peli silti on tällä hetkellä. Menninkäinen on tietysti aika lujaa edellä, mutta muuten PK:lla on asiat ihan hyvin vielä toistaiseksi, eli menninkäinen on ainoa, ketä pitää nyt tosi paljon varoa, ja siellä tappaja jää vähän kiinni, mutta siihen saadaan menninkäinen peitattua, ja siellä onkin odottamassa sitten 4 PK-kaveria. Menninkäinen yrittää tästä tilanteesta pois, ja sinne flässää Heka, vai Kentakakiko flässäs tuossa noin, itse asiassa Renekton flässäs perään, mutta ei saada silti Knaria alas. Aika paljon siihen käytetään siihen yritykseen, että saada se Knari alas, ja samaan aikaan siellä muualla tapahtuu. Kaisa siis kuitenkin palmauttaa Morgana alas botlaneissa samaan aikaan, yrittää vielä chaseata aamuanua ja saa sen tuplaan otettua siitä, niin teleportti tulee menninkäiseltä lähtee hakemaan, että saisiko tätä Kaisaa jotenkin alas, mutta Kaisa juoksee karkkuun aika lujaa. Nyt on Suversku se cleaveri ja siinä se slovi on, ja Kaisa siihen kuolee ja rahat menee taas menninkäiselle. Kyllä, menninkäisellä on kyllä kultaa takataskussa niin paljon, ettei paremmasta väliä. Sitä kultaa sitten käytetään siihen, että lähdetään hakemaan tätä potti T1. Ja Rene käy hakemaan tällä välin kuitenkin sen PPK:n T1 tuolta noin. Ja saa sillä tavalla itselleenkin vähän pyrkkaa tuossa noin. Pääsee ehkä vähän mukaan peliin. Ironista sinänsä, että kuvailin Tristanaa jonkunnäköiseksi Örgame-kerryksi ja Assassiniksi, kun tosiaan 2-1 tilanteessa Kaisa lähtee hakemaan itselleen
itselle jopa edullista fightia. Fightia, että... Aikamoinen hahmo toi Kaisa. Mitä luulet, nähdäänkö ensi kerralla bänneessä? En tiedä, siihen Kaisa on kuitenkin olemassa counterplaytä. Vähän riippuu siitä, että pelaaks aamua nuo esimerkiksi Saijaa, joka pystyy jollain tasolla midgameissa ja lategameissa sitten pitää tuota, counteraa tuota Kaisaa vähän sen, mutta sanoisin, että se on yksi vaihtoehto bannata sitä, mutta ADC on aina vähän semmosia, että niiden bannaaminen tällä hetkellä, niin ellei kyse ole ihan niin kuin tosi voimakkaasti niin kuin jonkun preferoimasta pikistä, niin se on aina vähän, että ei välttämättä se niin kuin priority, kun siellä on just Serapine ja Udyria, jotka on niin kuin metastrongi myös. Että kyllä. Ja kyllähän tätä menikäisen top laneen tosiaan ehkä hieman voisi toivoa. Toivoa helpommaksi ja kattokaa tota damakea. Herran jumala kai, mitä sä teet? Kyllä se Kaisa tekee damakea tuolla, nimenomaan. Ja siellä on vielä nyt valmiina rakennettu S5-peri. Ja sitä lähtee nyt hakemaan tähän näin PK, haastamaan tätä. En odottanut, että tätä tapahtuu, sen takia vähän hiljaisesti olin. Hekarim lähtee hakemaan KV Lusiania tuossa Morgaralla ulti päällä. Sinne mennään, seurataan kuitenkin ja PK rupee voittaa tätä fightia. Ja kyllähän niinku hienon näköinen shutdowni haetaan siitä Knaristakin. Eli nyt tapahtuu kyllä semmosia asioita, mitä PP-kerho ry ei kyllä missään tapauksessa toivonut tässä näin. Ja tappaja osuu huukin sinne Dredgelineen ja myös takkaa tätä miditorniin, sitä seurataan ja otetaan sieltä vielä yksi tappo. Hekarim hakee aamuano Tristana alas tuolta noin ja nyt on Litipuusi vähän ongelmissa. Meinaan tätä miditornia T2-stakin pusketaan aivan yhtäkkiä. Mä en oikeesti uskonut, että PP-kerho lähtee haastaa tätä baronia tuossa tilanteessa. Sen takia en siihen ihan niin kuin ollut valmiina selostaa sitä. Pahoittelut katsojille tästä. PK ottaa botlaneista myös Drakein tästä näin niinku palkinnoksi. Siellä on baronit ja Drakeit nyt haettu ja T1 tornit midiltä ja samaan aikaan Kaisa hakee myös T1 pottia. Eli otetaan kaikki raha mitä niinku kartalla on ollut niin pois tämän baronin voimalla ja sitten se resetti ja sitten takaisin katsoo, että saisiko niihin T2, pääsisikö niihin käseksi jotenkin. PK aivan täydellä itseluotolla meni loppuun asti, että missään kohtaan ei periaatteessa ollut epäilystäkään siitä, että PPK kerkeisi denymään heiltä yhtään mitään, että tosi itse varmaa pelaamista ja siitä sitten palkittiin hyvin avokätisesti. Joo. Näköjään PK41 rakentelee tähän näin, eli Rene on yksin topissa puskemassa, mutta se haetaan nyt pois sitten Verskun ja Menninkäisen voimin. Ja Rene ei tälle oikein voi mitään ulti päällä, mutta ei auta. Samaan aikaan kuitenkin nyt menetetään sitten se T2 siitä midistä. Ja, eli mä luulen, että PK on ihan tyytyväinen tähän Verskun ja Menninkäisen päätökseen käydä tappamassa se Renekton, koska kyllä se yksi henki tuohon T2 vaihdetaan ihan mielellään. Joo, erityisesti, ja ne on tottunut siihen, että Renekton on tässä pelissä pelannut Grayscreen simulaattoria, niin on ehkä semmoinen tietoinen päätös tällä kertaa, että voi yhden kuoleman ottaa for the team, kyllä, että kyllä. Saa sieltä T2 midistä ja tosiaan 4-1 se on se päätös, että jotain on pakko kuitenkin tehdä, niin jotain oli pakko treidaa. Ei välttämättä huono treidi kummaltakaan puolelta. Tätä tapaa osuu huukin Verskuun ja Versku joutuu siitä flässäämään pois, että pysyy hengissä. Kaisa tekee aivan järjetöntä damakea. Siellä saa nytte Victor sen tapon siitä Mundosta, mikä oli kyllä vähän yllättävää tuolla ultilla. Siellä Kaisa menee ultilla sisään tuonne taakse ja siihen menee Pekakin perään. Ja nyt siellä on kyllä Ketakakin siellä takana ja on kyllä hyvässä paikassa Renekton nytte. Ja Little Pussy tulee tähän kuolemaan ihan varmasti. Ja siellä saadaan se T2 bottileinilta alas. Tämä tarkoittaa nyt kyllä todella huonoja asioita PPK puolelta. Meidän pyhä kolminaisuus näyttää, että tämä inhibitoritorni on heidän. Saa nähdä. En ihan usko
finissiin, mutta lähteekö PPK sitä, anteeksi, Pyhä Kolminaisuus hakee, lähtee hakemaan finissiä. Siellä on 25 sekuntia menninkäiseen. Joo, kyllä ihan selkeästi riittää tätä namakea. Toi Kaisan objektiivinen namake on nyt vaan niin isoa, että sille ei voi mitään. Ajattelin, että ei olisi ihan riittänyt, mutta aika selkeä riittö kyllä. Aikamoinen rulla. Tässä ajateltiin ihan varmaksi mennä se, että PPK tässä vahvempana pääsee eteenpäin, mutta PK:lla oli kuitenkin aivan järkyttävän hyvä map-kontrolli. Map-kontrolli heti mid-gameistä eteenpäin. Oli kyllä niin kuin herkkua katsoa tuota yhteispelaamista. Joo, ja siis tuossa oli kuitenkin se, että vaikka menninkäisen Knar pääsi tosi hyvin edelleen ja pääsi pelaamaan tosi, tosi hyviä tilanteita ja oli komeita outplayta sieltä, niin se tiimifight ei sitten enää pysynyt perässä, kun siellä oli PK onnistunut keräämään sitten itselleen tavallaan sen mappikontrollin botlaneista. Et se vähän näytti niin kuin ensi huonolta ja vähän semmoisilta noi tilanteet, että se menninkäisen early leadi sitten johtaa siihen niin, että se lähtee snowballaamaan se koko peli, mutta ei oikein pystytty siirtämään sitä leadiä sitten muualle mappiin ja sitä kautta PK pystyi rankasemaan ja ottaa tuosta noin itelleen sen voiton. Joo, Kaisa, tosiaan 20 000 damagea championeihin tämän pelin aikana, vaan 2000 vähemmän kuin Knarilla. Knarilla, joka oli ensimmäinen, myös Victor teki aivan järkyttävän määrän damagea. Damagea, että periaatteessa menninkäinen oli nyt ehkä vähän liian yksinään jätetty tuhoamaan, että ensi pelissä täytyy sitten ruveta miettimään, että miten saadaan sitä pressurea paremmin esimerkiksi bot- tai midlaneille. Joo. Gonzales kirjoittelee, että PK on varmistanut vähintään tiebreakerin lohkoon kakkospaikasta. Itse en ota kommenttia tähän, ilmeisesti näin on, mutta en varmaksi lupaa, koska en ihan niin kartalla ole tuosta tilanteesta tällä hetkellä tuolla sarjataulukon puolella. Joo, tosiaan kun lähdettiin tilanteeseen, niin PPK:lla 4 voittoa 1 tasuri, PK:lla 3 voittoa 2 tasuria, eli ovat hyvin lähellä toisiaan tässä, ja sitten kolmantena pyöränä niin sanotusti OGS, eli Open Gangnam Style, jotka ovat jo 6 peliä pelanneet, voittanut 3 tasureita, 3, eli 9 pistettä PPK, 9 OGS:llä ja 8 PK:lla. Ennen edellistä peliä, mutta mietitään näitä sitten sen jälkeen, kun ollaan molemmat pelit pelattu. Joo. Pikkuhiljaa odotellaan, että saadaan tätä loppuun valmiiksi ja sitä kautta seuraavaa draftia alkamaan. Varmistelin tää tekniset asiat kuntoon, eli että löytää joukkueet oikein lobbyn, niin päästään tosiaan siihen draftiin pikkuhiljaa. Meidän puolesta saa draftia aloitella heti, tai minun puolesta saa ainakin draftia aloitella heti, kun semmoiseen saadaan pro-drafti-linkit. Mutta joo, ei toi aikaisempi peli siis ihan selkeästi siellä pysty kuitenkin niin kuin Pyhä Kolminaisuus pelaa sitä botlane-karttaa paremmin ja pysty midi pelaa vähän paremmin kuin PP-kerho ry. Ja sitten sitä liidiä sieltä topista ei pystytty siirtämään, niin se valitettavasti niin kuin kääntyi sitten tälleen päin. Että yleensä se on, että pitäisi niin kuin, jos on liidi, niin pitäisi pystyä se siirtämään niin kuin muille, ja se on harvinaisen haastavaa. Kyllä se liidiero oli juurikin se, että saatiin menninkäinen tosi vahvaan kuntoon, mutta se translateaminen oli hyvin vaikeaa. Oli hyvin vaikeaa, että siellä käytiin käymässä niin kuin muilla leineillä, käytiin koettaa hakea hyötyi, mutta kuitenkaan sitä ei saanut sitten niin hyvin kuin olisi halunnut. Halunnut, että tässä nyt täytyy sitten miettiä, no tietenkin se etu pitää ensiksi saada,
saada, mutta jos sen edun saa, niin, niin mitä sillä sitten tehdään? Et aika hyvin saatiin se Hecarimikin sinne, sinne toppipuolelle niin kuin jäämään pitkäksi aikaa, mutta sitäkään ei saatu sitten ihan loppuun asti. Loppuun asti, että no sanotaanko, että menninkäinen tässä teki aika paljon mitä pystyi, että seuraavaksi täytyy, täytyy sitten mun tiimi miettiä, että mikä se gameplani on tähän toiseen peliin. Joo, ja selvästi tässä oli ehkä se nyt näkyvissä, että se Harten Cage on oikeasti niin vahvaa, että se, mä oon puhunut siitä Lolissa muutenkin ylipäätänsä, että Harten Cage on oikeasti vähän vahvempaa, kun se on niin kuin tosi vaikea counteraa, että se on, sieltä joku Hecarimi tulee yli, niin se on hirveän hankala niin kuin reagoida siihen sillä tavalla, että sen saisi käännettyä niin kuin itselleen, hankalampi suojella tavallaan omia kuin, tota, niin kuin hyökätä vastustajaan, että että tota, PPK ottaa sieltä Kaisa-pannin ensimmäisenä ja se on nyt nähty tämä Kaisa, eli sitä ei uudestaan haluta nähdä. Ja Nautilus-panni sieltä myös on tippunut ja Jenny sitä myöten ja PK on sitten ottanut Riveni ja Serafinin adressi, eli PK ei ole mitenkään muuttanut näitä omia panneja. Joo, eipä tässä, mikä sitä banneja lähtee muuttamaan? Muuttamaan, jos ne on hyväksi todettu tosiaan se, että otetaan Kaisa ja Nautilus molemmat pois, on ihan mielenkiintoinen ratkaisu. Kyllähän se Nautilus toiselta pelaa aika hyvin kaikkien AD-kärryjen kanssa, vaikka Kaisa onkin se täydellinen kumppani periaatteessa. Aika peruspikeillä aloitetaan. Joo, ja Hecarim sieltä tulee PKlle, mitä äskenkin oli. Nyt tulee Karma, eli mä sanoisin, että tämä on siinä mielessä mielenkiintoinen pikki pyhältä kolminaisuudelta, että tämä Karmahan voi olla oikeasti mitä vaan. Eli kun sulla on Jungle valittuna, Hecarim on, no siis totta kai Hecarim voi myös toppiin flexata, ehkä ei nykyään enää niin paljon kuin yhdessä vaiheessa, mutta sanotaan, että Karma on todennäköisesti toppi, midi tai tota supportti, eli sitä voi flexata kolmeen positioon, mikä on erittäin iso draftivahvuus aina championeissa. Volibear tulee PPK-puolelle nytte. Ja mitä veikkaat, onko tämä Jungle tai Volibear vai toppi? No tota, mitä mä nyt nopeasti katson menninkäistä, niin ei ainakaan kauheasti ole toistaiseksi pelannut Volibearia. Että ehkä lähtisin alustavasti flexaamaan sitä Junglea päin. Junglea päin, mutta eiköhän se onnistu menninkäiseltä pelastat Volibearia toppiikin, että sanotaanko, että semmoinen 70-30 Junglea päin. Joo, sieltä tulee pyhältä kolminaisuudelta Veinepikki sitten, kun Kaisa on viety pois. Veine tietysti aika hyvä tähän Volibearia ja Alistariin, eli siinä mielessä ihan järkevä pikki. Tristanaan se ei kuitenkaan välttämättä ole se optimaalisin, mutta siihen luotetaan sitten omiin taitoihin sen osalta. Aseripanni PK:lta. PK ei halua nyt sitä counteria siihen omaan engageinsä ja todettu, että se on niin kuin ikävää tuolla noin. Lulu-panni on ehkä tota. Odotas, mä joudun tässä säätämään yhden pienen asian. Joo, tosiaan joo. Voi PK:lta huomata, että tämmöset short range hyperkärryt on se päivän sana. Päivän sana, että on ollut Kaisaa ja on ollut Väinöä, että se on ihan hyvä. Hyvä juttu, ja sit saadaan Braumi siihen mukaan vielä katsomaan. Joo, eli tämä aina pysyy elossa. Joo, ja siis edelleenkään ei tiedetä, meneekö tämä Karma midiin vai toppiin, eli siinä mielessä toi on toi PK-pikki tosi semmoinen epämukava PP-kerholle, ja sieltä PP-kerho joutuu nyt tosissaan miettimään, että mitkä ne vaihtoehdot on ja mitä ottaa. Ahri otetaan midiin. Ahri on yllättäen näkynyt nyt pro-peleissäkin pitkästä aikaa, oli pitkän aikaa sillä lailla, että sitä ei pelattu ollenkaan pro-tasolla, nyt sitä on näkynyt muutaman kerran tuolla pelattavan, ainakin LEC:ssä, ihan varmasti, varmaan en ole muista tuota sarjoista. Ja Ahri on mielenkiintoisessa tilanteessa sinänsä, että parhaimmillaanhan on tosi vahva,
vahva pystyy tekemään vaikka mitä map-kontrollilla. Mutta sitten kuitenkin teamfightteja miettii, niin siellä on se Guu tarjolla ja aika lyhyen rangen charmi, että ymmärrän, minkä takia on ollut penkillä pitkään, mutta ymmärrän myös, miksi ollaan nyt ruvettu pelaamaan. Joo, sieltä tulee jälleen kerran menninkäiselle se Knar, siinä on hyvä suosio, tai hyvin pelattu sitä aikaisemmin, niin ei ole mitään syytä vaihtaa. Ja Galio tulee nyt pikkinä pyhältä kolminaisuudelta, joka ainakin mut vähän yllättää. Mä en ole ihan varma, onko se Karmatoppi ja Galio midi. Toisaalta kyllä se Galion seuraaminen tuohon Hecarimiin on ihan loistavaa. Eli... Joo, delivery-systeemi siellä on ainakin valmiina. Valmiina semmoinen hajota ja hallitse tyyppinen lineappi. Joo. Joo, mielenkiintoisen näköiset pigit taas kerran. Tullaan näkemään ehkä vähän erilaista pelaamista. Pelaamista tosiaan nyt molemmilta puolilta. Joo, tää on varsin mielenkiintoinen tää Galio-pikki mun mielestä nyt tähän näin, koska tavallaan Galios on nyt tosi hyvä puoli se, että sä pystyt pelaamaan vähän molempiin suuntiin. Eli jos toi Volibear ja Knarri hyppää sisään tuolta noin, niin Galio pystyy siihen niinku siihen toteuttamaan aika paljon. Toisaalta sit PK:lta löytyy myös sitä engagea sitä myöten, että Hecari menee sisään ja Galio seuraa siihen niin ja näin poispäin, niin se on niinku toi toimii vähän molempiin suuntiin toi komppi, mutta yleensä siinä on vähän semmoinen riski, että jos sä pelaat tavallaan niinku molempiin suuntiin, niin sä et oikeastaan tee kumpaakaan niinku ihan hirveän hyvin. Et sä et tee sillä niinku 100-prosenttisesti täysillä sitä niinku saa kaikkea irti, mutta kyllä mä sanoisin, että toi on ihan suhteellisen balanced kuitenkin toi PK-komppi. On. Vähän tommonen Jack of all trades, master of none tyyppinen meininki, että jos kaikkea tehdään hyvin, niin eikö se riitä? Joo. Mitä Twitch-chatti miettii, onko PK-komppi balanced vai enemmän engage vai enemmän disengage vai mitä siellä mietitään tästä tiimikompista ylipäätänsä? Puhuuko kästeri täällä ihan höpöjä päähänsä vai mitkä on ajatukset? Saa kirjoitella, kerrotaan sitten täällä, jos siellä jotain järkevää on kirjoitettu. Mutta joo. PK:lla tosiaan mielenkiintoinen komppi. Tämä Karma Flexi mun mielestä oli kyllä varsin mainio tohon noin. Volibear Jungle on ehkä nyt PPK:n puolelta semmoinen pikki, mikä eniten herättää huomiota ja kiinnostusta tuolla. Volibear Jungle on varsin vahva tällä hetkellä, sai buffit Jungleen just äsken. Taidettiin jo tässä lähetyksessä mainitakin asiasta, että on varsin ok pikki tällä hetkellä sinne päin. Joo, ja hyvin vahva, siis duel-potentiaalihan siellä on, että varsinkin jos menninkäisen kanssa haluaa lähteä metsään riekkumaan, niin sieltä kyllä voi löytyä ihan minkä näköisiä aarteita tahansa, että Volibear on semmoinen karhu, mitä et halua löytää mettässä. Mettässä, että siinä ei välttämättä puuhunkaan kiipeäminen auta ihan liikaa. Näin se saattaa olla, ja siellä Gonzales Lolo kirjoittelee Twitchissä, että PK:n draftaaminen ylipäätänsä tähän asti on ollut tosi kovaa. On ollut kyllä hyvää draftaamista munkin mielestä, ja ihan ok draftaamista on ollut myös toisella puolella, että ei ole kyllä draftista mun mielestä jäänyt niin kuin kummallakaan kiinni. Että kyllä mun mielestä niin kuin tämä PPK-komppi toimii myös PK-komppiin, että jos PK, pyhä kolminaisuus, ei pysty kunnolla engageaamaan ja siinä engageissa on jotain vikaa, niin PP-kerholla on kyllä mahdollisuudet se niinku kääntää omaksi voitokseen. Kyllä. Ale Mur kysyy, että mikä viski on parasta? Mä en ole ehkä ihan niin viskimiehiä, mä tykkään enemmän
yrttiviinoista ja semmoisesta. Benediktine on tosi hyvää, Vanatallinna on tosi hyvää, mutta tota, jos puhutaan viskeistä, niin ehkä Artbeck, jos pitäisi joku sanoa, niin Artbeck on kyllä aika ainakin minun mielestä hyvin semmoinen savumakuinen viski. Mä oon itse enemmän toi ei-savusen viskin ystävä, vaikka okay. olikin Koreapään osoitettu, mutta itse olen suuri viskeistä nauttia, että no, mä Kallanin 12-vuotinen nyt on aika klassikko semmoinen OK, sitten Black Labeli Johnny Walkerilta, aika semmoinen perushyvä, ja tämmöiseen viskiin on törmännyt kuin Hibiki Suntori-viski, japanilaista viskiä. Japanilaiset tekee yllättävän hyvää settiä heidän tota viskiensä kanssa, että jos saatte mahdollisuuden maistaa just esimerkiksi Hibiki tai jotain muuta Suntori-viskiä, niin kyllä suosittelen isosti. Joo. Tässä on sitten spekkidilaita 1,5 minuuttia jäljellä vielä odotellaan, että riftiin syttyisi joskus valot. Ja päästään sitä kautta katselemaan, että miten, meneekö tämä sarja 1-1 vai päättyykö 2-0 PK:lle. Joo, sitä päästään jännäämään, sitä päästään odottelemaan, milloin on fiskimaistelustriimi. Sillain PPK:lla mä tässä katselen näitä komppeja vielä ja yritän miettiä, niin sillain tota pyhällä kolminaisuus pyörii kuitenkin toi drafti aika pitkälle ton Veinen ympärillä. Niin jos toi Ahri pääsee hakemaan sen charmin tohon Veineen kiinni, niin se on kyllä hyvä työkalu tuolla PP-kerhon puolella, mutta mikäli sitten missaa sen charminsa siitä Veinestä ja siihen ei saada slovia tai jotain muuta alkuun vähän auttamaan sen charmin osumista, niin tota, voi olla kyllä hankalaa. Toi PP-kerhon tulee olemaan ongelmia ton Veinen kanssa, jos se Veini päästetään käsistä. Niin kuin yleensä Veine on vähän sellainen, että sitten kun se käsistä pääsee, niin sitten se sit sille on hirveän hankala tehdä mitään, jos ei tule mekaanista mispleitä siinä vastustajalla. Kyllä. Ja tota, tosiaan siis PPK:lla on hypätään sisään komppi. Knar hyppää sisään, Voli hyppää sisään, Tristana hyppää sisään. Tietyllä tavalla Alistarkin pystyy hyppää WQ-kombolla sisään ja sitten Ahri. No se ei ehkä välttämättä hyppää, se dashaa paikalle sitten viimeistelee homman. Eli täytyy tosi varovaisena olla, koska näillä kaikilla on tämmöinen instant engage tarjolla, mikä voi aiheuttaa tosi paljon ongelmia. Ongelmia sitten tota, takakin ja kavereiden päässä. Kyllä. Nyt valot syttyy riftillä ja pikkuhiljaa aloitellaan katselemaan, että mitä täällä oikeasti tapahtuu. Veikkaatko, että pysyy molemmat omassa junglessaan tälläkin kertaa niin kuin äskeisessä pelissä vai lähteekö jompikumpi invadaan? Itse kyllä lähtisin PVK-puolelta invadaamaan. Eivät kuitenkaan sitä tee, jos siellä on joku häröpallokomppi valmiina. Okei. Okay. Siellä on tota, paussi pistetty tulille eräällä pelaajalla lagia ilmeisesti sen verran pahasti, että tota, tehdään reconnecti tai muuta vastaavaa. Katsellaan, odotellaan rauhassa, että saadaan tämmöiset pakolliset paussit sit selviteltyä, jos toivottavasti internet provider kuitenkin jossain kohtaa saa homman kuvasi. Joo, kiusallistahan se olisi olla tässä tilanteessa pidempään vielä. Joo, mutta semmoista se on, ei toi nyt sillain mitään parempi ottaa se paussi kunnolla ottamatta. 15 minuuttia tosiaan on max aika kuitenkin, mitä tota joukkueella on.
sitä paussiaikaa, eli sitä pidempää ei voida paussilla pitää peliä muuta kuin sillä tavalla, jos vastustaja siihen suostuu sitten. Joo, siellä ollaan kuitenkin jo valmiina lähtemään. Kyllä, eli tästä näin ongelma oli vain väliaikainen, joten siitä myötä päästään katselemaan, mitä täällä tapahtuu. Näyttäisi olevan ihan perus botside aloitus samaan aikaan, Hekarimi aloittaa itsekin ehkä botista. Botista viime pelissä Mundo otti backi full clearin jälkeen ja lähti hakemaan bottom scuttlen. Saa nähdä aika samantyyppistä meininkiä myös tässä pelissä, että mennään hakemaan erilliset scuttlet sitten. Ja pysytään diplomaattisesti hyvissä väleissä. Aivan, eli tää on kuulemma ihan Mundo only juttu, että käydään tekee full clear ja mennään siitä suoraan backiin, että ei hidastu meininki ollenkaan siitä. Joka päivä oppii jotain uutta. Joo. Puolet clearista. Joo, Mundo tosiaan kävi hakemaan full clearin viime pelissä ja tosiaan sitten aloitti bottipuolelta backkäs ja kävi hakemassa bottipuolen scuttlen sitten vielä, että siitä tosiaan päästään näkemään, minkä näköinen tilanne. Tosiaan midlane aika mielenkiintoinen tilanne. Tilanne Ahri on ehkä alussa vähän heikommassa kunnossa. Skill matchupihan toi tosin on, mutta Kaliolla niin kova tommonen all-in potentiaali ja mahdollisuus vaan lyödä kovaa heti. Joo, Menninkäinen yrittää kiusata Karmaa tuolla vähäsen, mutta se on hirveän vaikeeta, kun Karma lyö shieldin päälle ja juoksee miten haluaa. Kentakakin siinä mielessä ihan mielenkiintoinen pikki tää Karma, että pystyy ainakin farmaamaan tuossa itekseen Menninkäistä vastaan. Ja näköjään on ihan hyvin saanut härässiäkin sisään siihen, niin eli ei sillä tavalla isompaa ongelmaa. Whatever Honey ihan toimittaa siellä veinen virkaa ja odottanut puskelevan roolin tuohon noin. Aamuanulla tietysti Tristanalla aina vähän vaikea niin kuin friissata, mutta kyllä sekin onnistuu, kun vaan tarpeeksi niin kuin kärsivällinen on ja oikeasti hakee niitä last hittejä ihan viime hetkellä ja vähän yrittää positioida sitä, levittää sitä veiviä. Siellä toppiskutlella on molemmat junglerit nyt ja Versku päättää sen, että antaa olla siellä sen toppiskutlen. Minä menen bluulle, hakee omaa bluutaa tosta noin, muuten tehnyt Fulklearin tuolta potista lähtien, krukit on haettu niin sanotusti, mikä on usean junglerin perisynti, että ne level 1 krukit jätetään sinne pitkäksi aikaa. Midi haetaan ehkä känkkiä ja siihen osuu nyt Charmin Little Boosi aika hyvään kohtaan. Joutuu kuitenkin flässää siinä pois, sillä Planktonilla oli tauntti päällä ja ton tauntin jos olisi osunut, niin olisi Ahrista tehty ketunlihaa, eli siitä ei olisi kyllä millään enää selvinnyt. Joo, ei kyllä ole selvinnyt. Ja Menninkäinen mielenkiintoisessa tilanteessa joutuu pelaamaan huomattavasti passiivisemmin. Voisi kuitenkin olettaa, että sitten kun päästään kutoseen, niin se helpottaa vähän, kun Menninkäinenkin saa enemmän all-in potentiaalia sitten meininkeihinsä. Joo, bottiskutlesta vähän pientä vääntöä, mutta loppujen lopuksi sen PPK antaa Hekarimin ottaa sitten ja eka sen siinä turvaa itselleen, eli Hekarimilla molemmat scuttlet takataskussa nytte. Mutta Volibear on pystynyt ihan hyvin farmaamaan tässä näin ja on jälleen siellä krukeilla. Nyt mennään sisään kyllä tosi lujaa. Whatever Honey yrittää saada tätä Alistaria alas, mutta ihan ei näytä tämäkin riittävän ja hyppää aamuannusella siihen sisään. Mutta saa välittömän condemnin Veineltä vastauksena, että joo, että sinä menet tohon seinään. Ja nyt siellä on kolme potissa ja Volibear tulee hakemaan tätä näin. Että saisiko täältä jotain irti, mutta ei oikein saa, koska siinä Whatever Honey ja Promi pystyy sen verran turvallisesti tuon tilanteen pelaamaan. Tappaja saa siihen oma
Braumi-passille kiinni. Ja midissä kuitenkin Plankton menee sisään, Jarmin osuu Little Boosi heti. Taunttiin jää kuitenkin tällä kertaa, koska sitä flässiäkään ei siellä ole. Ja aika tasaisessa meiningissä tämä midlane on kyllä mennyt. Ja vieläkin 0-0 tilanne. First Bloodia odotellaan. Joo, ja aika tasaisessa tilannetta muutenkin. Pientä CS-eroa voi nähdä. Menninkäinen siitä hyvässä asemassa, että ei ole yhtään CS. Oho! Hekari menee midiin nyt. First Blood ottaa kuitenkin ahria, yrittää tässä näin just sai ultin ja pääsee seinän yli karkkuun. Eli Little Boosilta aika hyvä peli ja siinä Hekari mun inauksen. Ei vaan niinku kerkee tuohon tilanteeseen. Plankton oli niin loveissa, että lähti henkis tuohon noin ja hyvin ahrilta pelattu tilanne, että just sai sen kutosen ja pääsi ultilla karkkuun, eli aika hieno pelaus Little Boosilta ja onnet sinne First Bloodista niin sanotusti. Joo, aikamoista pelaamista. Aikamoista pelaamista. Nähtiin viimekin pelissä, kun sitä lähdettiin vähän liian hanakasti hakemaan sitä First Bloodia. First Bloodia, niin se voi osoittautua kohtalokkaaksi. Menninkäinen yrittää hakea karmaa nyt tässä näin ja saa stunnin kiinni, saa ultin ensin siihen, niin kentakakin yrittää selvitä tästä minkä kerkeää ja minkä voi, mutta sieltä ai, se ai, viimeinen ai. Kivi lentää sinne tornialle ja se karma siihen kuolee. Oli kyllä hyvä engaging Gnarrilta. Siinähän me huomattiin se level 6 all in, se tuli kuin tilauksesta ja nyt on taas genillä. Potentiaalisesti paha mielen paikat menninkään on lähtenyt käyntiin. Kyllä, farmissa kuitenkin ihan tasan ollaan, et ei toi nyt ihan hirveen huono toi tilanne oo tällä hetkellä. Seekeri on ensimmäinen karman itemi, mitä on haettu sieltä B:stä, eli Seeker Sarmgardi on pikkasen heikompi nykyään kuin mitä se oli ennen, jos mä oon oikein käsittänyt. Ja sitä on monet valitellut, monet AP:ta paljon pelaavat champit valitellut, tai siis kaverit valitellut, että se ei ole ehkä ihan niin hyvä mitä ennen. Menninkäinen menee taas tähän karmaan sisään, takakin yrittää shieldillä juosta karkkuun, mutta siitä ei seuraa nyt tällä kertaa sen enempää. Jep, karmalla kuitenkin ruutti on käytössä, mikä ei ole siis stuni, menninkäinen pystyy käyttämään auto-attackejään, eikä niitä pelkää käyttää ruutinkin alla. Siellä saadaan nyt stunni stäkättyä Alistar joutuu flässäämään, me ei enää ultia siellä ei Alilla ole, että olisi päässyt sillä irti, eikä semmoista ollut tulossakaan ihan vielä, niin joutu käyttämään flässin, muuten whatever honey olisi pystynyt chasea tuossa alas, ja nyt botlaneissa on Ahria itse asiassa toplaneissa Kentakakin kimpussa ja menninkäinen tässä yrittää. Flassi menee kuitenkin ohi, Kentakakin sen flässää siitä niin ja siellä on Versku paikalla kuitenkin. Kalio tulee auttamaan. Topissa ja potissa tapahtuu yhtä aikaa. Vene ottaa Alistarilla tapon, Karma ottaa Volista tapon ja Ahri ottaa Kaliosta tapon. Eli kyllä täällä näin Vene ottaa sitten toisen tapon Tristanasta botlaneilla. Eli kaksi aivan yhtäaikaista fightia molemmin puolin mappia. Kumpaakaan ei tietysti pysty kästämään. Mä vähän yritin, mutta aika vaikeeta se on. Olisi pitänyt kästätä vaan toinen ja sitten kertoo, että samaan aikaan tapahtui muualla. Joo, kyllä yhteen asiaan kannattaa keskittyä. Kyllä, Whatever Honey kuitenkin ottaa tuplakillin. Kyllä, joo. Whatever Honey ottaa tuplakillin kuitenkin Veneellä potista ja toi nyt tietysti juuri se, mitä PK tässä toivookin. Eli se on niinku isompi asia mun mielestä heille kuin se, että Karma menettää ja Kalio menettää henkeensä toppipuolella. Ahri kuitenkin 2-0-1 tässä tilanteessa. Little Boosi näyttänyt, että tämä champi toimii ihan hyvin hänellä. Joo, tuossa tosiaankin tulee miettiä, että olisiko top lane pitänyt jättää vaan saareksi antaa Karman kärsiä ja mennä auttamaan botlaneia. Botlaneia vai mikä olisi ollut se oikea ratkaisu sitten Kaliolla tuossa tilanteessa, että aika vaikea se on kuitenkin, toki eihän sitä tiedetty, että kolmas pelaaja tulee PPK:n puolelta paikalle, että hindsight is 2020, hyvähän se on aina jälkeenpäin puhua, että mitä olisi pitänyt tehdä. Kyllä. Ja sitten se on aina niin paljon helpompaa tässä, kun casterinä näkee kaiken
informaatioon. Topissa otetaan aika rehtiä menninkään, ja yrittää stäkätä nyt mekaa, mutta ei ihan kerennyt sitä saamaan tai ei niinku lähtenyt hakemaan sitä ihan loppuun asti tuossa noin. Näytti menivää sen verran loveille, että joutui sitä karman damakea kuitenkin respektaamaan sen verran. Mm, kyllä, kyllä. Volipear yrittää hakea toppiin todennäköisesti känkkiä ja samalla haetaan. Braumi käyttää ulti nyt ja Tristana jää siihen ultiin, joutuu hyppää poispäin. Tähän se kuitenkin vei nyt siihen koko ajan vetää kiinni ja siellä topissa otetaan se karma alas sillä samaan aikaan. Potissa ei sitten tapahtunut mitään. Ahri osuu Charmin tohon Planktoniin ja ei onnistu saamaan ihan alas. Kyllä onnistuukin, koska Ignite on saatu tikkaamaan siellä. Ja pääsee taas jälleen kerran sitä hekaa karkuun. Kyllä Henktiuksella on kyllä varmaan pari harmistuksen paikkaa, kun toi Kalio on kuollut Ahrille nyt muutaman kerran sillain, että Ahri päässyt karkuun, vaikka Heka on ollut paikalla. Eli sen verran on Slippery Fox tää meidän hyvinkin ikoninen championi, Lolin ikonisimpia championeita, Ahri. Näyttää Little Pussy kyllä hienoa peliä siellä kanssa, että joo. Näistä Ahria kuuluu pelata. Tosi komeata pelaamista on ollut. Ja täytyy myös Karmalta muistaa, että Karmalahan on vaikka mitä kitissä ja pystyy juoksemaan nopeasti, pystyy ruuttaa, pystyy slovaan, mutta kuitenkin jos hänet pääsee yllättää tolleen, että tulee kahdesta eri suunnasta, niin kitti on kuitenkin aika limited känkkejä vastaan ja sitä ollaan onnistuttu käyttää tosi hyvin hyväkseen. Kyllä, kyllä. Farmin puolesta botlanein ADC on aika tasan ja siellä ei mitään isompaa itemieroa sitten ole päässyt syntymään, vaikka sillä Veinellä se kaksi tappoa onkin, eli Veine siellä edellä kuitenkin, mutta vielä ei näy varsinaisesti itemeissä ihan hirveästi. Toppi T1 on mennyttä tässä kohtaa tosiaan ja 6-2 tilanteella pari tonnia goldiero PPK:n puolelle, mutta se ei, kuten nähtiin aikaisemmassa matsissa, se ei ole ehkä se, mitä PPK haluaa, tai niin kuin, mikä PPK tässä, anteeksi, pyhää kolminaisuutta tässä hetkessä niin paljon kiinnostaa, koska he hakee tätä botlane-kontrollia täältä kuitenkin enemmän, ja se, että menninkäisellä nyt on vähän enemmän rahaa, niin ei ole vielä niin kuin heille mitenkään merkittävää. Tämä miditilanne kuitenkin rupeaa olemaan vähän ongelmallinen, että tuosta pitäisi Kalio saada nostettua jollain takas mukaan peliin vähän sen. Aika ilmaisia dragoneita saatu näissä peleissä. Joo, se on. PK:lla ei ole oikein ollut mahdollisuuksia haastaa tähän tilanteeseen. Mun mielestä se on ihan oikea kooli. Veinen ympärillä pyörii pyhä kolminaisuus tällä hetkellä. Siinä on heidän win-kondition ja ihan oikein lähtee pelaa turvallisesti sitä, että ei lähdetä antaa liikaa eteen vastustajalle mahdollisuuksia, jos pystytään sitä välttämään. Menninkäinen on karmassa kiinni. Kain takakin yrittää juosta minkä kerkee, mutta kyllä tämä menninkäinen on ihan hirveän vahva tällä hetkellä tällä knarrilla. Ja Chase saa sen alas vaan sieltä ja ei voi mitään kentakakin tälle näin. Aikamoista peliä topissa ja ehkä vähän huolimattomuutta nähtiin tuossa Genin kanssa, että toi on niin vaarallinen paikka toplane silloin, kun T1 on lähtenyt. Että en välttämättä itse lähtis noin niin kuin syvälle ilman tietoja. Kyllä, kyllä. Ja siinä on Hekarimi nyt olisi menossa krukeille tuolla topissa, mutta siinä on just se menninkäinen ikävästi vähän estämässä sitä tilannetta siellä päässä. Päättää menninkäinen ottaa nämä krukit itselleen ja siinä pelataan nyt 2-1 topissa. Volibear on tulossa paikalle. Katsotaan, lähdetäänkö tästä vääntää isommin vai otetaanko irti vaan tilanteesta. Ja jeppihän siinä otetaan, että Kalio sen verran hoveraa sitä puolta, että ei haluta sitä Kaliota ultilla paikalle sinne. Niin. Muutenkaan menninkäistä ei ole ihan hirveästi haitannut, että siellä on 2-1 ollut aktiivisenakin, että jää tökkimään. Kyllä, ei ole hirveästi ollut sillain niin kuin hätää menninkäisen housuissa, että on katsottu vaan, että aha, siinä on 2 ja jatkettu farmaamista. Niin
Toistaiseksi 7-2 näyttää aika pahalta, mutta kun katsotaan Cold Leadia, niin se on kuitenkin alle 3000. 3000, että aika tasan ollaan. Ja siellä lähdetään taas hakemaan Alistaria. Raumi ulti ja nyt on Alistari sellaisessa paikassa, että on kyllä tosi vaikeaa. Mutta ei pystynyt Whatever Honey niin kuin jäämään hittaamaan tuohon Amuanu. Targettoi oikeita targettia, eli Veineää ja... Veine tosiaan siellä naivataan nyt Amuanua sillä tavalla, että tosta ei kyllä ole mitään asiaa enää selvitä tosta naivesta. Tappaja hyvin siinä ottaa sen. Midissä tapahtuu samaan aikaan, siihen niin menee nyt Kaljo sisään ja saako Kaljo Little Poosiin alas tästä näin, ei tunnu saavan. Joutuu juoksen karkuun meidän Volipero paikalla, Volipero auttamassa. Little Poosin flässi charmaa kaveriin ja sitä myötä ei saada kuitenkaan Voliperiin siihen mukaan, vaan pääsee Kaljo ihan milleillä sieltä pois ja tällaista tällä kertaa. Joo, ja Vainalla mielenkiintoista se, että tosiaan targettia ei vaiheta, vaikka Tristana tulee lähelle. Lähelle ajatuksena varmaan se, että jos Alistari on tarpeeksi low HP, niin sillä poistetaan kaikki mahdollisuus engageen sitten myöhemmällä pelillä, mutta tosiaan toi Alistari on kuitenkin siis prime Kobe Beef ilmakuivattu monta vuotta, siis kovaa jerkiä on tarjolla, että se ei ihan kauheasti siitä kuole, se ei ihan kauheasti damagea kautta. Joo. Siellä midillä nyt tapahtuu, Planktoni siinä jää kiinni Volille ja Ahrille ja Ahri ottaa sitä tapon. Volille menee itse asiassa tappo, pahoittelut. Pistää Voliper myös sit saman tien, Versku laittaa Heraldin siihen, niin midi ja sitä midi T1 ruvetaan hakemaan alas. Ja... Tää on nyt on kyllä, täytyy sanoa, että pyhällä kolminaisuudella vähän on isosti ongelmia tähän näin. Sieltä tulee hyvä Braumin ulti, yritetään saada tuohon Verskuun. Versku kuitenkin kääntää sen tilanteen sillä, että hyppää ultilla karkkuun. Sitten sitä kautta ei siihen kyllä saada enempää, koska Veine ei ollut paikalla. Mutta nyt on Whatever Honey paikalla ja Lucien hakee siihen Veineen hyvän knockupin. Nyt pelaa Alistar kyllä todella hyvän tilanteen. Aamuano ottaa siitä itselleen tapon, koska Veine joutuu juoksemaan pakoon, mikä kerkee. Todella hyvä peli Keve Lucien ja Alistarilta, tuohon noin saa sen Veinen kiinni ja tiputettua karkuun ja sitä mukaan PPK ottaa tästä tilanteen haltuun ja toisen reikkinsä. Joo, on jotenkin tuntunut, että tää Blue Side on ihan hirveästi vahvempi kuin Red Side, että siitä voi melkein lisätä 5% win rate näissä all-in peleissä, jos Blue Sidella pääsee aloittaa. Ainakin mitä noita tasapelejä katsoo. Joo. Tilanne näyttää kuitenkin siltä, että PP-kerholla on kovan näköiset KDA-lukemat, mutta periaatteessa tuossa ei niinku Gold Leadia oo sitä 2,5-3 tonnia enempää. 3 tonnia siinä nyt suurin piirtein on tällä hetkellä. Ja vähän niinku odotellaan edelleen sitä niin, että mitä tällä pystytään tekemään, koska siinä on semmoinen toi Veinekello tuolla noin niin kuin sanoo koko ajan TikTokia. Nyt tulee Kaljon ulti tohon noin ja Menikäinen on kyllä aika syvällä ja siihen tulee Ignite kiinni ja siellä on tappaja hakemassa sitä Slovia kiinni Menikäiseen ja Knari kuolee tohon noin. Siihen tuli hirveä vastaus heti kun Veinen päälle käytiin, niin se oli koko tiimi sanomassa, että hei tätä ette tee. Eli Whatever Honey on kyllä sellaisessa tilanteessa, että on annettu niin kuin kärinviitta harteille ja sitä odotellaan, että pyhä kolminaisuus odottelee vaan sitä niin, että Veine saadaan tarpeeksi itemeihin ja sitä kautta kärin ne tiimifightit sitten loppupelissä. Eli scalingi on selkeästi heidän puolellaan. Little Pussy juoksee nyt karkkuu tätä Hekarimia täällä ja nyt saa Heka kyllä semmoisen engagein tähän, että näyttää pahalta Ahrin kannalta. Ja sieltä se shutdowni Hekalle tulee, pystyy chaseaan loppuun asti, siinä ei pystynyt nyt PK vastaamaan. Anteeksi, PPK vastaamaan tähän Chasea, ei löytynyt omasta junglasta kavereita auttamaan.
Joo, kaunis KD enää volilla jäljellä ja sieltä ollaan haettu bantit nyt molemmista Ahrista ja Gnarista. Gnarista ja tässä olikin hyvä esimerkki niin kuin solokue-pelaajille ja ihmisille, ketkä pelaa vähemmän niin kuin tiimipohjasta, että vaikka tapot oli noin vinksallaan, niin kultaetu oli silti alle 3 000. Että vaikka tapot ja kuolemat näyttäisikin pahalta, niin se ei kuitenkaan kerro sitä koko tarinaa ja aina pitää jatkaa yrittämistä kuitenkin. Tilanne ei välttämättä ole niin paha kuin miltä se näyttää. Joo, se on juuri näin. Eli tuosta noin vielä sitä tuolla Twitch-chatissakin mainitaan, että Nallen shutdownit tuosta Veinelle vielä niin rupeaa näyttää hyvältä. Ja näinhän se on tosiaan. Eli se on niinku merkittävää, missä se raha on pyhällä kolminaisuudella. Et niin kauan kuin se raha menee tuonne Veinen suuntaan, niin pyhä kolminaisuus on ihan tyytyväinen tähän tilanteeseen. Et ei ole niin kuin mitään hätää, vaikka se Goldin liidi olisikin sitten tuolla kerhon puolella. Ahri hakee tässä näin vähän, jos saisi jotain charmia osumaan yksittäiseen. Lucien menee sinne Alistarilla aika rohkein näköisesti tuohon. Aika blind spotti oli, mihin ajoi itteensä, mutta ei sit. Alistarilla se on ehkä vähän turvallisempaa kuin monella muulla championilla, kun aina se oma ultin klemsa siellä auttelemassa sitä asiaa, että pääsee pois. Gnar vaihtanut Weaksidelle varmaankin Baronia varten miettinyt, että se on nyt vaihtanut Karman kanssa leinit päikseen, että mennään me botlaneen antaa muitten leikkiä toppipuolella. Joo, tässä tosiaan aika lol stateä heitetään, eli siis niin sanotusti rauhallinen hetki pelissä. Odotellaan vaan sitä Drakea siellä, niin ja Drakea tulee 50 sekunnin päästä vastaan, ja Baroni on ylhäällä, mutta sitä ei kummallakaan oikein asiaa hakee tällä hetkellä. Karmalla on valmis toi kato kuuluttu nimi, Everfrosti tuolla noin, ja se Everfrosti tekee sen, että Gnarilla on vielä vaikeampi mennä tuohon Karmaan oikein kiinni, ja menninkäiseen sitä myötä on vaikea hakea niinku tappoja itselleen ihan yksykkösestä tuossa sidelaneillä, ja se on tietysti hyvä asia pyhälle kolminaisuudelle. Everfrosti oli kyllä kanssa tosi suosiossa viime aikoina. Viime aikoina sen value on pikkuhiljaa tajuttu. Joo, Kaljolla myös Everfrosti tuolla noin ja Ahrilla myös, eli se on niinku noussut hyvin useimpilta itemiksi. Drake on apissa ja siitä lähdetään vääntämään. Tällä hetkellä positio siinä Drakein edessä on. Suosii pyhää kolminaisuutta ehkä jollain tasolla. Katsotaan, pystyykö PPK tähän puskemaan, ja kyllä pystyy, että joutuu antaa kerhonin vähän tilaa tuohon noin, ja katsotaan, tullaanko sieltä omasta junglesta vielä haastamaan tätä vai lähdetäänkö pois, ja kyllä se kooli on, että antaa mennä, mikä mun mielestä on siinä mielessä ihan ok, että niin kun, koska kyseessä on vasta soul pointti eikä souli, niin annetaan vielä Veinelle vähän rahaa. Nyt on kyllä Ahri löytänyt sen Veinen, ja Little Pussy hakee tähän näin kompoon, mutta Kaljo tulee paikalle ja katsotaan, onko täällä muita, ja sitten on flankissa kaveria, ja nyt jää kyllä PPK tähän kiinni, ja sieltä lähtee kaikki ultit ja kaikki poltetaan. Tähän tulee, tämä näyttää kyllä Veinen showlta tällä hetkellä, siellä Verskin tippuu alas, ja tämä on just se, mistä puhuttiin tässä aikaisemmin, että kun se tiimi pyörii sen Veinen ympärillä, ja sitten jos se Veine pääsee rullaamaan näissä tiimifaiteissa rauhassa ja sille saadaan tarpeeksi piiliin, niin se on todella vaikea pysäyttää. Eli se vaatii kyllä sitä niin, että mekaaninen misplay sieltä melkein tulee. Hekarim hakee vielä vähän menninkäiseen, jos saisi vähän lisää vääntöä. Kentakaki saa ruutin kiinni menninkäiseen, mutta siihen ei pystytä oikein seuraamaan. Siellä edelleen hakee Karma. Karma saa toisen ruutin kiinni siihen, niin. Mutta ei ole haluja nyt Hekarimilla ja Veidellä lähteä tonne niin sanottuun blind spottiin katsoa, että mitä kaikkea sieltä vastustajan viidakosta löytyy. Joo, ja ihan viisastahan se on. Tiedetään, että menninkään on elossa. Suht vahva Gnari pystyy laittaa kolmekin championiin ja helposti stuneihin vähäksi aikaa. Että ihan ymmärrettävää, minkä takia ei toi Fogo War nyt kiinnostanut.
Ja joo, tosiaan aikamoinen Get Down Mr. President-komppi. Komppi on nyt kyseessä, että Väine on tosiaan piilottu ja Väine on pelastettu. Pelastettu ja hän on sitten siitä maksanut takaisin järkyttävällä damagella. No, nyt on mennekäinen vääntää siellä Planktonin ja whatever Hanin kanssa, ja whatever Hani pääsee tohon kiinni nyt, ja joutuu käyttää ultin mennekäinen, joutuu käyttää myös flashin, koska tietää, että Veine pystyy sen keissaan alueessa. Aamuanu on kuitenkin Tristan alla pamauttelemassa tämmöistä violettia matoa täällä näin, joka tarkoittaa sitä, että tähän täytyy jonkunlainen vastaus nyt pyhältä kolminaisuudelta löytyä, ja siellä vastaus löytyy nyt teleportin muodossa, siellä alkaa se teamfight Baronin edessä. Kovaa väännetään, siellä ei kuitenkaan ole vielä whatever Hani aloittanut sitä meidän juttuansa, ja kohta se alkaa, ja sieltä se alkaa. Nyt menee Volibear hienosti sisään tohon noin, ja se on kyllä upea stunni. Siellä on myös Mennikäinen saa ultilla kiinni siinä. Tuplakilli Tristanalle, Tristanalle, ja kaikkeensa Planktonin saadaan alas. Triplakilli Tristanalle, meneekö vielä kenttäkökin perään, ei mene enää, lähtee pois. Lähdetään varmaan Baronia hakemaan tästä seuraavaksi. Huhu. Se koko porukka lähti kääntämään. Oh! Nyt jäi Alistar kiinni tohon noin ja yritti olla siellä vähän takana auttamassa, mutta ei ollut ehkä nyt se oikea paikka. Sieltä sai Kentakaki ja Hekarimit on alas. Aamuannolta isoja pelauksia tuossa aikaisemmassa pelissä nyt tämä Baroni on aloitettu, mutta nyt on vähän vaikeuksia, sillä tosiaan Hekarim ja Karma hakee siihen ja ei oikein meinaa tippua tämä Baroni tarpeeksi nopeasti, niin siitä joudutaan irrottaa. Eli tää näyttää siltä tää tilanne, että vaikka se PPK sitten voitti tuon teamfightin, niin ei kuitenkaan nyt löytynyt ihan sitä damakea siihen Baroniin enää sitten vielä tässä vaiheessa peliin, että se olisi saatu alas riittävän nopeasti. Tuossa fightissa on mielenkiintoista huomata se kunnioitus, mitä Menninkäinen vaatii omalla pelaamisellaan. Se nähtiin Menninkäinen lähellä Väinöä. Väinö joutui käyttämään E-bolttinsa, että sai pienen knockbackin, ja koko joukkue lähti sitten Menninkäistä vastaan. Tämä osoittautui kuitenkin hyvin kohtalokkaaksi, koska Tristi pääsi sinne sitten läiskimään ihan niin paljon kuin halusi damakeen vastustajan joukkueeseen, joka koitui sitten loppujen lopuksi kohtalokkaaksi. Kyllä näin, ja siellä Aamuanu hakee rediä omasta junglestaan ja midille stäkkää porukka. Baroni siis tosiaan edelleen ylhäällä. 49 sekuntia Drake, ja tää Drake olisi nyt sitten se PP-kerhon Drake, ja tätä ei kyllä pyhä kolminaisuus halua antaa. Et vaikka kyseessä on Cloudy Souli, niin se speedi tolle Knarille ja Volibearille ja Alistarille ja Ahrille on kyllä sellainen, että se ei niinku oo kiva. PPK aloittaa Baronia täällä näin. Siitä on tieto kuitenkin, tai ainakin arvaus tuolla PK-puolella, mutta katsotaan keretäänkö tätä estämään. Pahalta näyttää, 3 tonnia helttiä. Sieltä mennään kuitenkin sisään. Nyt käännetään tähän toiseen suuntaan ja whatever Hani yrittää tehdä minkä voi ja sinne hyppää Kaljo sisään. Siellä on ultit käytetty. Little Pussy on Blankissa, yrittää tehdä minkä voi, polttaa Sunwoksen tohon noin. Kauan kestää, että porukkaa tippuu. Tuplakilli Veinelle kuitenkin tässä kohtaa. Menikäinen joutuu sieltä juoksen karkuun. Eli kyllä pyhä kolminaisuus tämän fightin voittaa. Ja nyt on sitä damakea sitten Baronille kyllä niin paljon, että tätä pystytään lähdettämään hakemaan. Ja en usko millään, että Menikäinen tämän pystyy voittamaan. Aikamoista. Siis teamfightti lähes samassa paikassa. Tilanne oli kuitenkin tällä kertaa eri. Väinö sai sieltä otettua tosi komeasti Tristanan ennen kuin kerkesi tekemään mitään sen suurempaa tuhoa, ja sieltä sitten loppujen lopuksi nähtiinkin, että ainoa joka jäi pystyyn, niin Menninkäinen. Ja tällä tavalla, kun onnistuivat peittaamaan, että ei mennäkään Dragonille, mennäänkin Baronille, niin sieltä saa sitten toisen sielupisteen aika helposti. Joo, Drake haetaan siihen päälle, eli siinä on kyllä PP-kerho ry:ltä nyt menetetty aika paljon tuossa teamfight-häviössä. Meinaan siihen meni Baroni, että sitten se mahdollinen sielu siitä Drakeista. Ja tää on joskus sitä, että kun vastustajalla on tosi vahva teamfight-komppi, ja kun siihen ei ihan pystytä vastaamaan, niin ne objektiivien hakeminen on tosi hankalaa tuossa noin nytte.
PP-kerhon puolella. Et vaikka niitä leiniä ei voitettiin, niin se ei ole niinku kääntynyt siihen, että teamfightteja ei pystytään voittamaan, niin se on hirveän hankalaa. Pitäisi ensin löytää se pikki, että pystytään ottamaan niitä teamfightteja sitten 4-5 tilanteessa ja sitä kautta tota, löytää niitä edullisempia tilanteita. Kyllä, ja tosiaan raat on aika tasassa, erona ehkä se, että aivan järkyttävä määrä fyffejä on funnelattu Väinölle. 200, kohta 80 farmia ja 7 tappoa. 7 tappoa tarkoittaa kyllä hyvin pahaa vastustajan joukkoille. Joo, Baronilla pusketaan ja ei tehdä mitään 1-4 tai 1-3-1, otetaan rehdisti 5 midiä ja lähettää tota... puskee midi ja sitten haetaan seuraavaksi pottiveivi varmaan tuolta noin ja pusketaan sitä pottia ja... joku puskakenkkiä. Täällä itse asiassa puskakenkkiä vähän mietitään, että sillä välillä kun Veine hakee veivin, niin jos tätä junglekontrollia saadettaisiin pitää täältä näin, että jos joku eksyisi vähän tänne näin, mutta tähän lankaa PP-kerho ei ole menossa ainakaan no, toistaiseksi. No, katsotaan. Sieltä löydetään pari tuota vartia itselle ja... sitten löytää sen vision plantin siitä Alistaria ja kertoo omalle tiimilleen, että tuolla ne kaverit on odottelemassa, ei mennä sinne. Joo, selvittiin pahemmasta harteikista. Harteikista tämän ansiosta pientä kutittelua, mutta eipä ahri enää tässä vaiheessa ihan liikaa damakea tähän Hekarimiiteen. Joo, kyllä se rupeaa olemaan sellainen... sen verran tankki toi Hekarimi, kun siellä se Spirit-visake valmiina on, että tota, ei ahri siihen ihan hirveesti pysty tekemään vielä näillä itemeillä. Pitäisi saada sinne Voidstaffiin jossain kohtaa, jos tarkoitus olisi näitä kavereita saada alas. Eiköhän ahrin tehtävä rupee löytää se nimenomaan se Veine, se Charmiin tossa. Varmaan ainoa tehtävä ahrilla mielessä ja varmaan Little Pussy itsekin tietää tuolla noin, että se on se hänen hommansa yrittää löytää se flänkki, mistä sitten saa sen yhden charmin siihen veineen kiinni ja sitä kautta pysäytettyä sen pyhän kolminaisuuden tota, isoimman kärin ja oikeastaan koko tiimi rakennettu ton veinen ympärille ja Whatever Honey on näyttänyt, että on tota, tämän luottamuksen arvoinen ollut ainakin toistaiseksi tässä pelissä. Ja odotellaan vaan seuraavaa objektivea, koska nyt on siinä se tilanne, että pyhä kolminaisuus ei oikein halua muuten fightata kuin sitten objektiveista. Ja, tai ei ole tarvetta heillä fightata kuin objektiveista ja isoista tilanteista nyt tässä kohtaa peli. Kyllä, vahvaa toimintaa tosiaan PK:lla tämän Baronin kanssa. Siellä on tornit tasattu ja päästy vielä yhden yli, että on ollut hyvää Baronin käyttöä. Itse asiassa saa sieltä vielä yhden lisäksi, että nyt on saatu sitä kullanarvoista map-kontrollia. Joo, nyt alkaa aamuadusarja sieltä haettua ja sieltä Keve Lusion on myös ongelmissa, siinä on karvan ruutti kiinni ja sitten tulee Braumin ulti auki, että pystytään pitämään tämä Volibear pois tästä tilanteesta ja siihen hyppää muutama auto ääntäkki tekee tää Veine ja puolet lähtee välittömästi Volibearin helteistä ja nyt on hyvä ruutin tohon noin kyllä menninkäinen, mutta ei niinku auta. Anteeksi tunnin tohon noin menninkäinen, mutta ei auta nyt tätä näin, vaan Hekarim tulee väkisin yli. Ja Versku tulee paikalle auttaa vähän menninkäistä, mutta Hekarim joutuu vaan pois tästä näin, sillä samaan aikaan vedetään topista inhibiittoritorniin. Rupee näyttää, että pyhä kolminaisuus ottaa tätä peliä haltuun itselleen ja hakee sitä muuta vahvasti sitä 2-0 voittoa. PPK yrittää vielä tästä tappaja uhrata siihen niin, että pääsee tiimi turvallisesti karkuun tosta noin ja vaikka 15-15 on tapot, niin nyt on Veine skeilannut. Ei voi mitään muuta sanoa. Joo, niin kuin puhuttiin, lyhyet hyperkärryt ollut nyt ehdottomasti Whatever Honeyn vahvuutena. Nyt jäi kyllä kiinni pahasti tuossa Whatever Honeyn. Eihän me laitella tämmöstä. Kyllä, siitä sitten saadaan se
souli haettua itselleen. Paroni on tulossa ylös, eli tää paronikin pystytään hakemaan. Eli PK:lla, PP-kerholla on nyt täydet avaimet kääntää tää peli. Ihan yhteen pikkiin kääntyy, sillä nyt se, sieltä saadaan se paronikin haettu. Joo, kuulostaa simppeliltä, mutta get down Mr. President kompissa, jos Mr. President on down, niin, niin eipä sille sitten enää ihan kauheasti. Se on iso osa koko joukkueen damakea. Hekarim yrittää hakea, että saisiko täältä näin jotain stiilin tynkää tähän paroniin, ja se on kyllä iso stiili, jos hakee. Ei onnistu aamuannu sen ottaa tästä hitin paroniin, joutuu Hekarim juokse karkuun, minkä kerkeää, ja nyt on Volipear siellä sen hepan kimpussa samaan aikaan Plankton ja kentällä tekee hyvää työtä, kun hakee pottiin inhibiittoriin ja joutuu sitten kyllä tähän jää Plankton kiinni tuolla kaljolla ja hyvää yritystä Planktonilla pelata mahdollisimman paljon aikaa tähän näin, mutta sitten tulee lopulta aamuannu Tristanelta paikalle ja ottaa tuplakillin tosta noin. Olen yrittänyt muutaman kerran jo vastata Mursukarvalle, että kyselee, miksi Kaliolla on Everfrosti. Mun mielestä ihan hyvä pilti tähän teamkomppiin. Ehkä Kaliolle yleensä välttämättä niin usein aina nähty, mutta oli jäljessä tuossa midissä ja leinillä jäljessä, niin Everfrosti tarjoaa työkaluja pitää tätä auttaa veineen paljon enemmän kuin mikään muu. Ja se on oikeastaan se syy, minkä takia toi Everfrosti on, koska se antaa lisää piiliä omalle tiimille ja mä oon ihan samaa mieltä, että hyvä pildi Planktonilta tohon noin, ei mitään sen kummallisempaa ajatusta siinä varmaan taustalla. Joo, Everfrosti on siitä hyvä, että se on niin kun, jos halutaan lukottaa joku tietty hahmo ja niinhän tuolta molemmilta puolilta halutaankin. Halutaan saada Tristan ja Väinö alas ennen kuin tekevät suurempaa vahinkoa, niin ihan ymmärrettävää sinänsä, minkä takia tämä Everfrosti bildataan. Tässä välissä nyt ennen kuin lähdetään suurempiin teamfightteihin, niin semmoinen fun fact, että tämä KDA Ahri ulti itse asiassa on melodisesti täysin saman kuin KDA biisin More. The more you know. Hauskoja knoppitietoja sieltä, niin ja tässä on pakko pientä kevennystä ottaa, että tämä on niin jännittävä matsi ollut, että joo, vähän täytyy resettaa. Koldi on oikeastaan aika tasan tällä hetkellä, että se on tietysti PK-puolella se Koldi tietysti on tuolla Veinen taskussa, mutta muuten se on, mutta noin niin tiimikoldi on aivan tasan. Cloud Soulilla pelaa tällä hetkellä PP-kerho ry, se heillä semmonen etu, mutta sidelane ja inhibiittorit on mennyt ja siinä mielessä vähän ongelmallisempi tilanne. Ja tietysti jollain pitäisi nyt löytyä se keino murtaa tää midin inhibiittoritorni. Ja aika vaikea sitä on lähestyä erityisesti, kun Baroni on nyt tällä hetkellä kerhopuolella. Joo, aika stalemate-tilanteessa ollaan tosiaan. Baroni antaa sen verran takaisin puskuu, mutta niin antaa 2000 inhibiittoriikin, että tässä joudutaan varmaan odottaa sitä, että jompikumpi loppuu ja että saadaan seuraava objektive, jokahan on siis Elder Dragoni, 2 minuuttia ja 18 sekuntia. Ellei tässä nyt jää joku kiinni. Niin. Spawn timerit on kuitenkin tosi pitkät jo tässä hetkellä, 38 minuuttia pelikello puuttelee, eli siellä nytten niinku nyt jos tuossa lähtee henki, niin se seuraava kerran peliin pääsee tosi pitkän ajan kuluttua, eli siinä sitten mahdollisesti lähtee tosi paljon asioita kartalta siinä kohtaa. Ja erityisesti PPK on aika paljon paineita tässä näin nyt. Nyt tippuu tuo midi-inhibiittoritorni ja se on kyllä tosi vaikea, jos tämä inhibiittoritorni menee, niin sitten kyllä on PPK oikeasti ongelmissa tämän PK-kompin kanssa, että jollain tämä nyt pitäisi pystyä puolustamaan. Baronia ei enää ole ja se vaikeuttaa tilannetta. Superit tulee botlaneja pitkin. Topissa inhibiittori on pystyssä kuitenkin jo, eli tosi hankala tilanne nyt. Botlane ei ole päässyt kukaan klaraamaan hetken aikaa. Nyt käy Tristana siellä puolustaa Nexus-torneja. Joo, ja Galen topii.
Toppi on kuitenkin ulti aina siellä valmiina. Valmiina, niin ihan hyvä ratkaisu. Ratkaisu pistää puskemaan toi inhi, mikä on noussut juurikin ylös. Joo, ja siellä ylös on myös teleportti valmiina. Ja nyt lähtee Karma ottaa vauhtia Veissistä, mutta tulee teleportilla takaisin. Tuohon Little Pussy yritti flashistuna. Flashit jarmata peineen, mutta ei onnistu siinä. Siihen pystyy sieltä kuitenkin Raumi käyttää ultiinsa, eli siinä on yksi iso cooldowni alhaalla PK-puolelta. Kalio joutuu vähän juokse karkuun. Laittaako nyt, se? Mitä tekee Hekarim? Hekarim yrittää hakea veiviä tuolta noin, että sais sen puskemaan tonne Inhibitorille, mutta aika tiukassa tilanteessa. Siellä ei ihan hirveen paljon helttiä ole Inhibitorilla, ja nyt se Elderi sitten tulee ylös 10 sekunnin päästä, ja sitä varmaan tässä odottelee PK, koska se on tietysti, jos PK ton pääsee hakemaan, niin se on sitten semmoinen paikka, että PP-kerholla ei siinä hirveen paljon kyllä työkaluja. Hekari menee sisään täältä, löysi sen flaggin Mennikäisen, ja sitä kautta siellä tekee isoa työtä Veide saa nyt ensin. Tripla killi on jo paikalla ja Little Pussy yrittää mikä voi, mutta ei saa sitä charmia osumaan kone killi Veidelle. Sieltä varmaan Pentta annetaan. Kyllä Pentta killi Veidelle. Whatever Honey tulee sieltä niin ja hoitaa tämän homman. Näyttää, että tämä kärsivällisyys on hyvä. Otetaan se sauma sitten, kun sen PP-kerho antaa heille ja sitä kautta tämä peli on tässä. Se lähtee endaamaan. Peitattiin, että lähdetään hakemaan Elderiin ja PP-kerho menee vähän katsomaan semmoiseen paikkaan, mihin heillä ei ole visioni, ja siihen Hekarim löytää sen upean flankin sieltä ja Mennikäinen joutuu peruuttaa niin pitkälle, että pääsee Veine siinä tekemään tappoja. Ja siinä se on sitten. Valitettavasti striimi ei päästä näkee Nexuksen räjähdystä, koska spekki tekee meille bugin ja tällä lailla, mutta siinä ottaa pyhä kolminaisuus 2-0 voiton PP-kerhosta. Näyttää, että C-lohko kuninkuus on heidän. Jos oikein olen katsonut, niin pyhä kolminaisuus ottaa C-lohkon voiton tätä myöten. Joo, kyllähän se siltä näyttää. Kaksi voittoa sieltä käytiin. Kyllä näin. Tarkistin just tällä äsken, niin tosiaan pyhä kolminaisuus voittaa C-lohkon näillä kahdella voitolla, ja jos olisi tämän hävinnyt, niin ei olisi ollut varma voitto, mutta nyt voitto on siinä. Aikamoista. Oli kyllä hyvät pelit, ja siellä katsotaan Advanced Stateista, niin kevyet 38 000 damakea on veinimättä nyt tähän matsiin 42 minuuttiin, eli siellä on Käri viitta laitettu oikeaan paikkaan ihan selkeästi, ja oli kyllä hieno peli Whatever Honeyilta ja tosi kärsivällisesti pystyi pelaamaan. 400 farmia 42 minuuttiin myöskin, eli kyllä se on niin kuin nähty, miten paljon sitä goldia on onnistuttu sille Whatever Honeylle työntämään. Kyllä, siis tosi komeen näköistä pelaamista ja tosi komeata AD-kärrytyöskentelyä, että siellä selkeästi tiedettiin mitä halutaan ja lähdettiin työstämään sitten sen perusteella, että ei kyllä voi muuta sanoa kuin hattua nostaa näistä peleistä. Joo. Otetaan sitten haastatteluun. Otetaan haastatteluun sieltä. Mä en tiedä kuka sieltä on tulossa nyt tarkalleen. No niin, Ken, morjesta. Moro. Takakin sieltä saapu paikalle ja tervetuloa lähetykseen. Kiitoksia. Top lane, aikamoista fiestaa alusta loppuu. Mitkä fiilikset pelaa Raria vastaan? En tiedä, hirveä hahmo, että Mennikäinen kyllä pelasi hyvin sen, että siellä tuli vähän intattua, mutta onneksi toi mun pikkuveli toi Whatever Honey kantoi sitten botlaneista. Joo, huomasin lopussa, tai siis toisessa matsissa, että
Että otit sitten karman. Oliko tämä enemmän counterpikki tarkoitettu Knariin vastaan vai oliko ajatuksena, että tuodaan niin kuin hyötyä sitten koko joukkueelle näiden erinäisten buffien muodossa? No se on aika hyvä ottaa tuohon R2:een toi flexpikki, kolmellainen flexpikki karma tuohon Hekarimin kanssa peiraa ja sitten pistää sen sinne, mihin se sopii parhaiten. Ja Knarissa on ihan even matchup, vaikka mä nyt juoksenkin alas sen, koska tuli taas oltua ihan koiran paska, mutta ei siinä mitään. Semmoista välillä niin... on top laneillä, että se on aika volatile se lane ylipäätänsä, että sit jos toinen pääsee siihen edelleen, niin sit se niinku näyttää usein huonommalta kuin mitä se niinku todellisuudessa ehkä onkaan. Siinä mielessä tämä karmapikki oli teiltä oikein hyvä veto tuohon noin, että pystyi kuitenkin niinku negateen vähän sitä ja pystyi pysyä farmissa perässä ja sitä kautta sitten erityisesti tuommoiseen veinikomppiin, niin pystyy olemaan hyödyllinen siinä sitten niin kuin mid-gameissa ja late-gameissa. Joo, nämä oli aika helpot pelit pelata, kun viholliset ei osannut hirveästi draftaa, niin yksinkertaista loppujen lopuksi sitten. Vähän PM:ää sinne vihojen draftijohtajalle. Joo, näin. Tietenkin aina draftista kiinni, jos siellä ei osata pelata kuin muutama hahmo, niin sitten se voi olla siitäkin, mutta... Joo, tämä oli viimeinen viikko ihan normaali round robiniin. Robiniin seuraavaksi lähdetään playoffeihin. Playoffeihin teidän paikka on tosiaan siellä playoffeissa, niin mitkä fiilikset eteenpäin? Otetaanko nyt rauhassa vai lähdetäänkö hulluun treenikämppiin? Kyllä tässä reenataan ihan joka päivä melkein, että tämä on ihan joka päivä työtä meille kaikille. Hirveätä reeniä koko ajan, valmentaja piiskaa selkää ja skrimejä 3 blokkia päivässä. Ruokavalio tietenkin kunnossa ja aamulenkit sun muut. Se on ihan oikein. Kuulostaa hyvin, varsin mainiolta toiminnalta. Joo, kerrotaan meille opiskelijoille, akateemikot tosiaan mielellään kuuntelee tätä, siis ruokavalioa mainitsit, niin mikä on oma lemppari? Lemppari niin kuin tämmöinen pre-game snack. Kitnö, pavut ja Red Bull, niitä kun juoni ja syöni, niin voittaa. Chili con carne on siis ainakin jossain määrin ruokalistalla. Siellä kyllä, ainakin kuualussa, jos on varaa jauhelihaa, niin silloin mennään ihan chili con carnella. Mutta sitten loppukuusta, mitä nyt tässä 27. päivä, niin siis ne on pelkät kidneypavut. Okei, ymmärrän. Tiukkaa. Ei mitään, onnea playoffeihin ja oli ihan hienot pelit sillä tavalla, että pystyt tiiminä pelaamaan sen menninkäisen sitten kuitenkin. Että ei päässyt masterpelaajan vastustajalla kärimään omaa tiimiinsä, vaan saitte no, tiiminä toimitettu. Pelasi helkkari hyvin linjaa ja näin, mutta sitten oli ehkä vähän rotatet huonoja, eikä olisi löytänyt niitä engagejä tai flänkki TP:tä tai tällaisia, niin eipä sillä Knarilla sitten hirveästi pysty tekemään meidän komppia vastaan. Kyllä. Ei mitään, kiitos haastattelusta ja voidaan siirtyä seuraavaan haastatteluun. Joo, kiitoksia teille. Kiitoksia. Joo, ja saadaanko sieltä sitten? Katsotaan, tuleeks PP-kerhon puolelta ketään. Jos ei tule, niin sekin on ihan ok. Se on ymmärrettävää, että kahden häviön jälkeen ei aina huvita jutella. Jos tulee, niin yleiseen vaan odotellaan ihan. Tulee kuulemma ADC. No. Saadaan ilmeisesti aamuannu tänne näin. Aamuannu tänne haastatteluun. Kyllä, sieltä on. Tervetuloa suoraan lähetykseen, aamuannu. Kiitos, kiitos. Oli aika raffit pelit sillä selvästi, kun toppi voittaa, mutta sitten muuten ei ihan niin kuin saatu, että tuossa tokassakin pelissä niin voitettiin leinejä sillä ihan ok, mutta sitten lopulta niin teamkomppi vastustajalla oli vahvempi. Mitkä fiilikset on niin kuin nyt tässä? Tietysti ei varmaan hyvät kahden tappion jälkeen. No eihän näitä häviötynti liian rankasti kannata ottaa, että kunhan vaan tultiin palloilemaan ja no se on kyllä aina hyvin tiedossa, että se toppi voittaa, mutta tällä kertaa ei sitten oikein varsinkaan meillä botissa riittänyt oikein mihinkään. Vihu osas pelata tuota. Joo. Kyllä. Kuitenkin mutta... playoffit on teilläkin tuossa noin tiedossa ja jatkossa. Millaisin odotuksi playoffeihin olette lähdössä?
No eipä tässä oikein tiedä yhtä, että ketä on tulossa vastaan ja tai mitä, ei tässä oikein osaa ottaa yhtä mitään, että kunhan vaan pidetään hauskaa ja lähdetään katsoa, minkä se ehkä riittää sitten. Joo, ja huomioina tosiaan, teillähän on tiebreakeri tulossa tästä ensin best of one. Best of one, että ei ihan heti lähetä kuitenkaan miettimään playoffeja, että näköjään, jos on ymmärtänyt tiebreakerin oikein, saa toki korjaa, niin samalla pisteellä olevat siis pelaa toisiaan vastaan, ymmärsinkö näin, yhden pelin ja sitten sen voittaja voittaa tiebreakerin. Kyllä, kyllä. Elikkä tämähän sitten tarkoittaa sitä, että sieltä tulee OGS sitten. Vai joo. Onko ymmärtänyt ihan väärin? Joo, kyllä se taitaa tulla vastaan. Kyllä, kyllä. Joo. Joo, semmoinen. Yes, niin, tiedättekö, kuka tulee vastaan? Mikä fiilis? No viimeksi oli aika helppo voittaa niitä vastaan, kun ne ei aluksi uskaltanut tulla servulle, niin lähdetään sitten ottamaan riimet ja katsotaan, mihin se riittää sitten. Ampuko niitä AD-kärjestä takaisin siinä pelissä? Aivan. Tämmönen vähän keventävä, mielenkiintoisia nimiä löytyy molemmilta joukkueilta. Mikä on sun oma henkilökohtainen lemppari näistä 10 nimistä? Täältä löytyy vaikka mitä. Mä en muista yhdenkään vihun nimeä, mutta omasta tiimistä ehkä tuo pieni pillo tai mennikäinenkin on hauska. Kyllä, niistä kyllä. Niistä mä oon tykännyt pitkään aikaa. Mennikäinen on kiva veijari, indeed. Joo, se on ihan oikea poika. pelasit Tristanaa nyt molemmissa peleissä, pelasit Morganan ja pelasit Alistarin kanssa. Kumman kanssa mieluummin pelaat ihan tälleen? Tai onko sulla niinku Tristanan kanssa jotain favorite supporttia tuohon? No semmoset kaikki Enkaken supportit on hyviä, että se Morgan, että se ei oikein toiminut yhtä, että ei meille sovi semmoinen passiivinen gameplay. Varsinkin kun vihulla skaleva AD-kärry ja meillä ei, niin ei siinä oikein voinut tehdä yhtä mitään sinne koko leenille. Ennemmin semmosia Leonaa ja Alistaria Nautilusta, että Ressi on kanssa ihan kiva. Joo. Ei, jos Mikuelille ei ole mitään, niin mulle ei ole mitään. Voidaan mun puolesta lopetella. Joo, ei kyllä siis pakko sanoa, että hyvä peli se oli, tai siis hyvät pelit ne oli, että mites sitten, millä fiiliksillä lähdette eteenpäin, onko tulossa tiukkaa reeniä vai otetaanko lepoa hetken? No ei meillä oikein muuta lähdetä reenata kuin menninkään, että muut on vähän muiden pelien parissa, mutta kyllä kai tässä vähän. Minkä pelin parissa sä olet? Lähinnä vähän Minecraftilla poikien kanssa käytin pelaavassa, sitä aina hauska. Se ei ole niin totista kuin täällä on liini. Joo, siitä saa olkapäät ja hartiat sitten rennoksi. Se onkin, se on lepposta touhu. Joo, hei, yes. Kiitoksia teille. Kiitos. Kiitos ja onnea jo tiebreakereihin tosiaan, tai tiebreakeriin ja playoffeihin sitä myöten. Ja meidän puolesta voidaan lopetella täältä pikkuhiljaa, ellei Mikuelilla ole jotain, itselläni ei ole. Ei ole mitään enempää tässä kohtaa vaan. Nopeat chatit luonnollisesti itselleen, kun täällä ollaan näkyvyyspalkalla duunissa. Että jos kiinnostaa katsoa Loli myöhemminkin, niin joka ilta on tosiaan sitä pelaamassa Twitchissä. Twitch.tv kautta Mikael SK voi tulla huutelemaan, voi tulla sanoa moikat. Moikat yeah. Mielellään aina juttelee kaikkien kanssa. Mutta kiitoksia tosiaan katsojille. Kiitoksia Korille, että olit täällä taas kerran mukana mun kanssa huutelemassa ja innolla odotetaan tiebreakereita ja playoffeja. Yes, juuri näin. Yes, kiitoksia meidän puolesta. Morjes. Kiitos, hei.